Terve ja tervetuloa terve. Leffatutka Analyyttiset podcastiin. Podcastin. Vittu, kuudennen kauden toisen jakson pariin. Leffatutkan 78. jakson pariin kaiken kaikkiaan. Arvoisa kuulia, minä olen Juuso ja kanssani on täällä Saku ja totta kai terve myös katsojat sinne. Heipä, hei. Mitäpä Saku siellä pimeässä? Mitäs tässä, niin, helvetin pimeitä aina mansissa. Tota. Eipä mitään ihmeä, kun, kun koira haukahti tuossa, kun cool. se on terve. Niin reagoi, joo, reagoi isosti. Ajattelin sille, että vii, tuu, älä, tuu. Oli silleen kippari kallemaista nyrkytyssä. Niin, niin oli, niin oli. Myökkäämässä. <laughs> enkä edes niinku valehellu, enkä edes valehellu. Mitä, mitä jätkä, mitä jätkä? No, no ei, mit... toinen jakso. ei mitään ihmeellistä. Öö... Hmm. Yes. Voi Tää jatketaan tällä helvetin linjalla, vaikutetaan todella mielenkiintoista äijältä. kun pitäisi kertoa, kertoa ei tunteista, kertoa vähän, että mitä kuuluu, niin aina me... helkkari vaiketaan. Nyt. Ei nyt mä sano. Tosi hyvillä fiiliksillä. Musta on hienoa, no niin. että kausi on saatu käyntiin. Hyvää pöhnä päällä. Ihmiset on innoissa, me ollaan innoissaan. Ja me ollaan vielä enemmän innoissaan, kun päästään käsittelemään tämän viikon elokuvaa. Oliko tuo hyvä? Ota ihan helkkari hyvä, ihan helkkari hyvä. Meillä on mm. muuten aika monen uutuus uh, putki, no ei tää nyt ihan uusi leffa enää ole, mutta viime vuonna tullut ja kauden ensimmäinen oli ilmestynyt jo 20, tai tänä vuonna 2023, niin meillä on aika monen putki kuule päälle juuri tässä. Uutuus elokuva ja pukkaa koko Aina aja. putki päälle. Ollut kyllä putki päällä silloin tavalla, kun leffa 15 vitoskaisin loppuissa, Sitten pitää yrittää <laughs> vähän skarpata tässä <että> niin kutoskaisin <laughs> alkuun, että saada vähän elämästä ja kiinni. Minne saadaan hoidon kattava vaan Kyllä, kyllä. Minne sitä vaalille vaan terveisiä sinne, pohjois Amerikka. No <laughs> Hei, meidän, päiväelokuva tuota, päivä on tehty Pohjois-Amerikassa, Aasisilta. Kerrotaan nyt heti tässä alussa, eikä jauheta 15 minuuttia jeejeitä, ja sitten mm. se on ensimmäistä kertaa päivä aihetta. Päivä aiheena everything, everywhere, all at once. Ja vaikka lausuminen oli kyllä vähän tämmöistä hassua tässä, niin muistin, muistin ulkoa. Menin ja, ja äh, Kiitos Hesarin, Hesarin toimittajana Susanna Laarin, kenen ja tämä artikkeli jaettiin muuten Leffolutika Story tuossa, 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 meidän tauon aikana, muistatteko, kun ne puhuttiin käännöksestä, niin Susanna Laarin mielestä äh, tämä elokuva nimi hirviö, jonka lausuminen niin saati muistamaan, vaatii erityisiä kognitiivisia taitoja, niin Juuso, nyt jos ei muistat elokuvan nimen vielä ja osaat lausua niin silloinkin on erityisiä kognitiivisia taitoja. Okei, okay, meidän katoa. Everything, no, ne, everywhere, hidit. all at once. Joo, Kyllä, Kyllä, siis to, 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 se, se, se on hyvä rytmi. tuossa on hyvä biisi. Mieti silleen: Everything, ihmettä? all ihmettä? Mitä ihmettä? Se on muusikko, se voisi sitten vaikka tehdä. Rock-muusikko. Anteeksi. Ah, se on menestynyt. Sorry. Mm. Niin, menestynyt podcast-isäntä sekä menestynyt rockmuusikko. muusikko yeah. Tällä elokuvalla ei ole tosiaan suomenkielistä nimeä, mikä on minusta ainakin hyvä veto. Ollut. Nyt on ollut ihan hyvä veto. Tämä lyhenne on niinku riittävän oh. hyvä, eli e Ee, e a niin tupla a, niin. E -A, -O. E -A -O. no hal saaks me kertoa tästä Hesarin jutusta nyt vielä yhden jutun no Joo. kerran uh, everything, everything Everywhere All At Once elokuvan maahan tuonne sinemaisen toimitusjohtajana Hanna Lajusen mukaan englanninkielisen nimen kääntäminen suomeksi oli lähes mahdotonta. Tämä oli meille yhtenä ehdotuksena kaikkia kaiken aikaa kaikkialla, mutta ei se korviin kuulostanut hyvältä. <coughs> no <viit, tos> no hyvä. elokuvan originaali, originaali nimen käyttö kaikkialla maailmassa lajuuden kertoa. Mikä on, uskallan väittää, että hyvä veto. Hyvä veto että ei ole suunnittu. Oh. Se ei aina, aina ole aina avain onneen, niin tässä tapauksessa kiva, että on menty tällä alkuperäisellä nimellä moni on toivottavasti tämän leffan nähnyt, aika, aika haipin sai viimona ilmestyessä ja haippi on nyt vain kasvanut tässä tämän vuoden puolella. 11 oscar ehdokkuutta uh. leffalla. Ja myös saatiin Juusen kautta, me ollaan saatu itse parikin suositusta tästä, kiitoksia molemmille. Mutta Kiitos. Virallinen, virallinen, suosittelija tänään on stressili, joka laittoi meille kotisivujen kautta suositusta ja jo joku tovi sitten. Ja tuota, otettiin otettiin uh, Strössili yhteyttä ja saatiin hänen tekstivuorossa jakson mukaan kohta pääsee tai päästään lukemaan Stresselin kirjoituksia. Oikein paljon kiitoksia Stresselille, että tulit jaksoon mukaan. Tämä on, niin kuin ollaan aina sanottu, mutta sanot, sanon nyt vieläkin, tämä on meille aina mukava. Nämä on parhaimpia jaksoja, kun saadaan kuulla myös teidän mielipiteitä elokuvista, mitä sitten suosittelette. tosissaan tekstimuodossa on Stresseli tässä mukana, joten tuttu kaava, Öh, otetaan tähän alkuun, hän saa vähän kertoa, että miksi ehkä suositteli tätä. Sitten tuolla arvosteluosiossa hän saa itse kertoa, mitä miltä oli tästä elokuvasta ja antaa arvosanan. Ja sitten tottakai uuui! Leffatutkan, leffatutkan ö, kaikista suositun ohjelmaosio kuullaan ensimmäistä kertaa tänä kautena ja sehän on Elämän elokuvina! elokuvina tehnyt helpoksi, kun yritin päästä äijän kanssa rytmiin, mutta et tehnyt helpoksi mulle tuota. No tosi... etänä, se on helvetti vähän vaikeeta. Niin. Joskus, joskus, vielä tehdään jakso silleen, että ollaan niinku samassa paikassa. Vittu se olisi kovaa. Mm. Fun fact, leffat, eka jakso on tehty sille. Niin on totta mutta <laughs> <laughs> Lähes 80 jaksoa, unohin tämän. On tehty, mutta tuota, Helvetti, siitä äh, on pitkään. Nämä, lähes niin, lähes 80 muuta ei ole, että aina ollaan oltu Juusen kanssa eri paikassa, mut joskus, joskus se vielä tulee, että ollaan taas, ollaan taas yhdessä. Ei olla tässä kanssa nähty, niin kuin ykkös, tämän kauden ykkösjaksossa kerrottiin viikko, viikko sitten ilmestynyt You People jakso että ei juteltu hirveästi juusunkaassa, kanssa, että se oli, se oli juusun päätös. Hei, hei. Niin, nyt, nyt mä on laskuteltu mutta kyllä tässä. Mutta ei ole nähty juusakaan pitkään aika muuten kuin tälle Discordin välityksellä, mutta joku päivä vielä nähdään ja tehdäänkin. Tämä jakson. on minun mielestä ja ihan riittävä. Ihan riittävä. No niin, äh, sitten ennen kuin äh, lähdetään traileriin ja opetushetkeen, otetaan Stresseli tähän äh, jaksoon mukaan. Äh, minä voin tästä vaikka lukea lyhyen alustuksen, että minkä takia hän suositteli meille tätä elokuvaa ja sitten lähdetään traileriin ja opetushetkeen. Kyllä. Suosittelin vittu. Suosittelin tätä elokuvaa, koska se on eeppinen sekoitus kaikkea, eikä siinä ole mitään järkeä. Se rönsyylee joka suuntaan ja ratkeilee liitoksistaan pysyen jollain ilvellä siltikasassa. Kiinnostaa kovasti, mitä te saatte tästä irti. I am paying attention. Now you may only see a pile of receipts, but I see a story. I'm not your husband. I'm another version of one from another universe. I'm here because we need you across the multiverse. I've seen thousands of Evelyns. You can. you Sitten tämmönen pikainen disclaimer äh, Juuso opetushetkestä, sillä kyseessä on elokuva, mikä sivuuttaa aihetta, mitä ollaan käsitelty jo pari kertaa ja törmäsin ongelma, johon olen myös törmännyt jo kerran. Saa, opettaja, opettaja, saako veikata? No anna minä luen ensin tässä nyt tämän. Anna me, pitäisikö me vaan soittaa se sieltä edellisestä kauesta, kun me puhun. tätä. niin Soita, siis sä soitat neloskauden yhden viimeisimmistä, jaksosta, eli Doctor Strange in the Multiverse of Madnessin alun. Niinkö? Niin, pitäisikö me koska tämä on siis, me nyt vaan kerran tämä on tämä ihan sama helvetti, on tehty näitä multiversumi elokuvia ja useampi, jolla on tehty jaksoja ja sitten tämä on tämä sama, sama laarum tässä. Hei, yritä sille, että, että niinku, lausut sen niin äänettömästi ja sitten laitat siihen päälle silleen sen. Ai niin katsotaan, meneekö tämä nyt tämän videon kanssa niin, sitten? Niin, meneekö synkäs. Okei, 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 me ei oikeasti kuuntele tätä, me nyt vaan niin kuin, me vaan... Tässä nyt tulee niin kuin, Sä kun sinulla ei ehti hetki hiljaisuutta, mutta sitten tähän tulee kuulijoille ja katselijoille, kuuluu se vuosi sitten, Doctor Strange-jakson opetushetki siitä taustalla. Joo, ja siis tämä on, on siis tismalleen sanasta sanaa nyt. Kyllä, muot ja, muot ja en ole lisännyt yksi. tähän mitä. Selvä. No niin. Kaiken olemassa olevan käsittävää kokonaisuutta kutsutaan maailmankaikkeudeksi, eli universumiksi. Maailman kaikkeus on läpi ihmisen historian ollut mysteerinen käsite, jota on pyritty historian kuluessa selittämään esimerkiksi uskonnoilla, kertomuksilla ja diipeillä filosofisilla selitteillä. Nykyään ihminen on kuitenkin viisastunut ja kehittynyt niin, että yhden universumin käsittäminen alkaa jo jollain asteella onnistua. Mistä kaikki on saanut alkunsa? Miten se on kehittynyt? Mihin se on ehkä menossa? Ja niin edelleen. Miten sitten, jos universumeita olisikin useampia? multiversumista on erilaisia teorioita, joiden mukaan meidän maailmankaikkeutemme olisikin vain osa jotain suurempaa kokonaisuutta. Vaikka teoriat universumien samanaikaisesta syntymisestä ja tuhoutumisesta ja esimerkiksi pimeästä virtauksesta luvat uskoa multiversumin olemassaoloon, ei meidän vaatimattomat kupolimme, jotka vuosisatojen jälkeen vieläkin sotivat keskenään, tuhoavat järjettömästi maapalloa ja sen resursseja, Vittu mitä, sotivat keskenään tuhoavat järjettömästi maapalloa ja sen resursseja, ole valmiita käsittämään moista tai ottamaan sen tiedostamisesta vastuuta. Kaikesta huolimatta esimerkiksi merkittävä teoreettinen fyysikko David Deutsch on teorian kannattaja hänen mukansa mukaansa Jongin kaksoisrako kokeessa, jossa fotoni voi olla kahdessa paikassa Noin. samanaikaisesti ilmenneet interferenssikuviot ovat todiste rinnakkaisista maailmankaikkeuksista. Jos totta puhutaan, en, en kyllä muista niin tarkasti, mistä, no multiversumista varmaan puhuit, mutta en muista sinne, että et Miten se meni? Tämä on, tämä on mielenkiintoista kuulla, koska nytkin pari kertaa kävin naurettamaan, kun kuulin vain sieltä kärveskieltä. <coughs> tässä oli yksi tämä sana, missä minä taplasin nytten, missä me ollaan silloin viimeksi, en muistan, mutta viimeksi ei ole ollut vielä tätä videoelementtiä, niin me olemme vain leikannut ne kaikki niin. möhlimist pois. Ehkä, tai sitten me niin. tii, mutta taas oli inter interferenssikuviot, nyt meni ihan päin joo, taas. niin se tuo, ehkä se synkka meni siinä sitten vasta niin kuin päin helvettiä, mutta joo, tosissaan multiversumisekoilua, sitä on ollut aikaisemminkin ja en aio siitä on, kirjoittaa on. mitään uutta. <coughs> niin kauan kuin näitä elokuvia tehdään ja me tehdään niistä jakso, niin tämä tismalleen tämä sama helvetin teksti tulee niihin opetushetkiin, me en aio tehdä mitään muuta. <coughs> joo, he, he, tähän Mä en nyt tosiaan muista mitä sinä sanottiin siinä, siinä tuota, tässä opetushetkessä, mutta se voidaan sanoa, että meillä on ollut tämmöisiä trippailevia elokuvia, kuten Tenet tai Pelko ja Inho Las Vegas tai just tämä Doctor Strange 2 eli Multiverse of Madness, mutta nyt on, nyt on trippailevin tapaus kyseessä ehdottomasti. Tai silleen, jos et ole kattonut elokuvaa, niin tässä taas tulee varmaan ihan helkkari mukava kuunneltava tästä jaksosta. Ja spoilereita nyt on, nyt on, tulee. Nyt on haastava. Täällä oli, tää oli minulla mielestä, että tämä pitää sanoa myös, että sen verran uusi elokuva kuitenkin. Alle vuosi sitten on, on tullut leffateatteria ja muuta, niin täytyy muistuttaa. Eli niin kuin Juus sanoi, spoilereita tulossa. Niitä alkaa kohta sitten läiskimään, tymään ihan enemmänkin, kun me juonta käymään läpi. Mutta joo, ei ole helppo, helppo kokemus. <coughs> tuossa niin voidaan leffot, jotka suosittelen, ottaa semmoinen hetki. LT, Sees, että kannattaa takattu tämä elokuva <laughs> ennen kuin Ei vittu, se on jaksaa. Everything Everywhere All at Once tunnettu myös lihenteellä, lyhenteellä oh, e a a o eli 2 e 2 a 1 -o. E -o. E -o. E -o. E o Ei oo helppo, ei oo helppo. 222, 2 tuntia 19 minuuttia pitkä. Ö, en tiedä, onko tää nyt se asia, mikä meidän piti lisätä tähän meidän faktalaatikkoon, mistä puhuttiin kauden, tämän kauden ykkösjaksossa, mutta tuota, ikäraja, se ollaan nyt tuotu tähän meidän, meidän faktalaatikkoon. Sehän usein näkyy kaikissa arvostuksissa. Mm. Niin meilläkin tästä lähtee. Tästä lakuista lähtee. Kova. Niin, jos, jos, kehittyy, kehittyy. Kehittyy. Kehittyy, mm. niin jos, jos, löytyy niin kuin ikäraja kuin niin me laitetaan se ylös. Ja tällä se on ilmeisesti ollut K16. Joo. Ehkä. Kyllä me, en me en tämän, ensimmäistä kertaa laitetaan tätä ikärajaa, niin sille virallisesti, niin älkää sitten teilatko, jos tämä nyt menee väärin. Seikkailu, komedia, multiversumi ja vaikka ja mitä muuta. Ohjaajana toimii The Daniels, eli Dan Kuan ja Daniel Shiner, jotka ovat myös rustaneet tämän elokuvan käsikirjoituksen. Heidän tunnetun tekeleensä ennen Everything Everywhere All at Once ja on The Swiss Army Man. Elokuva oli kun vuodelta 2016 ja siinä näyttelee Harry Potter, kenet mainittiin äsken, eli Daniel Radcliffe ja Paul Dano. En ole nähnyt tätä kyseistä elokuvaa vuosia, haluan kyllä sen katsoa, se vaikuttaa mielenkiintoiselta. Eli siinä siis ehkä Daniel Radcliffe kuljettaa tämmöistä ruumista, eli Paul Danoa, ja jollain jotenkin haaksirikkoutuneeksi, kuin Robinson Crusoe konsana hän on, ja, ja vaikuttaa mielenkiintoista tekeleiltä. varsinkin, kun tämän elokuvan nähnyt ja hän tutustunut tähän heidän niin, tämä, kyllä kiinnostelee. Mutta joo, pääosissa meillä on tässä elokuvassa, eli EAAOssa. Michelle Yeoh, Kehui Kwan, Stefani Shu, HSU, Shu. Shu. Ei ole siis kenkä, vaan Shu. James Hong, Jamie Lee Curtis, Tally Medell, Brian Lee ja Harry Shum Jr. Katsottavissa täällä löytyy Elisa Viihde via Playstä sekä lukuista eri vuokrauspalveluista. Juuso ilmeisesti vuokrasi itse katsoin via Playstä. Mm. meillä on suositus Strösseliltä. Kiitos. Kiitos. Äh, ensi ilta, ensi ilta tää on Suomessa saanut 89. huhtikuuta 22, eli viime keväänä budjetiksi oli mainittu Wikipediassa, oliko se 14,5 viiva 25, häiritsikö se paita siinä? Ei se ollut Vai paita, se oli, se oli, kangaskassi. Aha, minkä brändi kangaskassi? No sehän on tuota... Kun se nyt on... meillä on tämä video tässä, niin me voidaan olla tämmöisen interaktiivisen. No voi vittu, piirin. kun tää sumentuu. Pieru perse. Voi helvetti. Onko pieru perse? Kato nyt näkyy niin vähän. Niin tässä. Jota... Täysin Täälisi ilmanen. Vittu, siisti olla originaali. Puna. No, terveisiä vaan pieru no, Se voit ruveta tekemään meidän kanssa yhteistyö, kun palotta kiinnostelee. kiinnostelee. – Pirmejät. Pir. älä pir Tulee paha mieli. <tum> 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 jo, – Budjetista oli tosiaan vähän ristiriitaista tietoa, mutta tota, mitä niin eniten löysin tietoa, niin 25 miljoonaa dollaria maksanut tämä kyseinen leffa ja tienannut Box Office Mojo on mukaan lippulukuilla Svalvalla reilut 106 miljoonaa dollaria, eli eikö se ole niin kuin sellainen semmoinen sääntö, että markkinointipudjetti tuo noin puolet lisää budjettia, ei, ei, ei tule niin paljon. No tuo jotain lisää, niin on tästä, on tästä, ehkä jotain jäänyt käteen tästä leffan, leffan tekemistä, ja varmaan nyt tosiaan kun aikamoisen Oscar-haipin saanut päälle, niin nyt varmaan, varmaan tulee tekemään lisääkin. Jos nyt joku haluaa kuulla, Oscar gaala on 13. maaliskuuta. Leffotutkilla saattaa ehkä tulla Oscar Special jakso. Niin, mm. Jos tämä elokuva voittaa, niin myös ei tehdä tästä elokuvasta kuitenkaan. Tämä on nyt niin kuin, käyty tämä kortti tässä. Mutta yeah. me tehdään tästä elokuvasta, niin me saadaan Juusen kanssa yksi semmoinen suosikkihevonen lisää sinne. Länsirintamalta ei mitään uutta. meillä on niin kuin, kaksi oscar ehdokasta tulilla, tulilla, maaliskuussa. Öö, no 11 kertainen Oscar-ehdokas, sen mainitsinkin. Neljä näyttelyehdokkuutta, mikä on aika niinku ei nyt varmaan mitenkään täysin harvinaista, mutta, mutta melko kuitenkin. Eli siis Michelle Yeoh sai parhaan naispääosan ehdokkuuden, Kei Hua sai parhaan miessivuosan ehdokkuuden, ja Stephanie Shu sekä Jamie Lee Curtis molemmat ehdolla parhaan naissivuosan ehdokkuuksista. Eli Michelle Yeoh pääosa, kaksi jälkimmäistä sivuosa. Sitten oli myös paras elokuva, alkuperäinen käsikirjoitus, ohjaus The Danielselle, musiikki, kappale, leikkaus ja puvustus. Uh. 11 11 erkkutta on paljon. Mitä Juuso veikkaa, paljon voittaa? Monta, monta pystiä voittaa? Öö, sanotaan viisi. Se, joo, joo se, voi aika, se olla aika lähellä. Se voi aika lähellä. Me mm. oli vähän kaavallut neljää, mutta me en vielä paljasta näitä, ei vielä tässä jaksossa kautta paljastaa näitä veikkauksia, mutta tämän kun katoin, niin ehkä nyt vähän jopa siihen, että, että Stephanie Shu olisi niinku, se, hän ansaitsi tästä jopa niinku, mm mainetta ja gloria. Michelle joo voitti muun muassa jo Golden Globin tästä pää pääosasta ja Kei Huk, Hui Kuan taisi voittaa myös tästä messivuosasta palkinnon siellä, mutta Stephanie Shu on kyllä hyvä. Oh. Hän ansaitsi siis kyllä niin kuin, myös, myös kyllä paljon gloriaa tässä naissivuosan roolissa. Mutta joo, ei sen enempää, everything everywhere all at once. Eiköhän mennä, mennä käymään juonta läpi sitten faktat no, no, fuck no, niin anna, se anna sitä, miele sen on aikaa näin. My... Nyt, vaan, nyt vaan meidän minu... mielipiteet. Mitä? Ai niin. Ai niin, onko tässä jaksossa semmoinen et sä kerrot miljoja hahmoista. No on. Ai niin, me unoihin, miten nämä menee taas, nämä meidän jaksot, sori. Minun paha. Innostuin. Me, vitu, tahalle. Me, näin ilme. oli, ilme. Il, oli tosi ilkikurinen tuommoinen haista Juuso Perse no, ilme. Ei ollut, me oikeasti unohin, mutta miten se aloitit kauden ikävästi tuota mun niin ehkä tää oli sillä <laughs> Me ei tiedostamatta kostin tämän jollain tavalla, mutta joo, Ei Täysin äh, tiedostetusti. Öö, elokuvassa kiinalais-amerikkalainen nainen eteenpaistaan mukaan hulluun öö, universumiseikkailuun, jossa hän näyttää olevan ainoa, joka voi pelastaa maailmamme tulevaisuuden. Öö, Haamona meille löytyy tässä Evelyn Kwan, ei hetkinen, Evelyn Quan Wang, näin sitä hän Michelle Yeoh, Yeoh. Öö, hän on elämänsä kyllästynyt pesulan ja näin käristetysti. Sitten on Joy Wang, häntä näyttelee edellä mainittu Stephanie Hsu, hän on Evelynin tytär. Sitten on Waymond Wang, häntä näyttelee Ke Hui Kuan, hän on Evelynin hieman töhö aviomies. Sitten on Gong Gong, häntä näyttelee James Hong, hän on Evelynin ankaraja, tuomitseva isä. Ja sitten laitoin Derdre Belbeirdre hän näyttelee Jamie Lee Curtis hän on veroviraston tarkastaja, joka piinaa vangien pesulaa. Ja miljö tässä on vähän kaikkialla, tapahtuu kaikenlaista koko ajan. <coughs> ei niinku. Sama, samanaikaisesti. Ah. Nee. Miljö tässä on, tässä on aika monta miljöitä. Mihin <coughs> kaupunki tässä si si sijoittuu? Sitä myöskin miettimään, että tässä ei mun suoraan kerrota, mutta me voidaan nyt mennä tänne IMDb-sivulle. Tämä on kuvattu Kaliissa. Mistä täältä nyt löytyy Juuso? Mistä se löytyy että on kuvattu Kaliissa. Ah, filming locations. Okei. Okay. Okei, okay. Okay, okay. International no, Listeners. Eli, This yes, movie, yes. Uh, everything, uh, everything, all of us was filmed in California, United States of America. Yes, hello to our international listeners. If you wanna know even more, you can hear the cities or, or, or the, the places in California uh, right now. Yes. San Fernando, California, USA. Los Angeles, California, USA. Simi Valley, California, USA. Mikä? Simi was California, California, USA. Simi Valley? Simi, Simi Valley, California, USA. Yeah. East 7 Street and Mateo Street, Los Angeles, California, USA. <laughs> San Fernando, Myers, Coin Laundry. <laughs> 260 S. Myers Street, San Fernando, California, USA. Fonts Point, Anza Borrego State Park, California, USA. 400 National Way, Simi Valley, California, USA. IRS nice. Building ja esittää. Tässä eli kuvauspaikkoja on johonkin. Kaliforniaan sijoittuu. <laughs> Joo, paljon siinä ja. oli. tähän vielä kerrotaan alku, että hauskaa, että hän tosiaan esittää tämmöistä niin kuin, äh, kiinalais, äh, kiinalais perhettä. Ja tässä puhutaan tosiaan niin kuin, äh, Mandarinikiinaa ja kantonin äh, Kiinaa ainakin ja sitten niin kuin Englantia ja mm. sitten, sitten, vielä huonoa Kiinaa. Niin tähän, on siis hauska, että Michelle Yeohan on äh, malesialais näyttelijä. Ja äh, Kei Huok, Hui Kuanhan on mun mielestä viettämilais näyttelijä, eikö okki. Mm. Ja, ja James Hong, eli joka näyttelee Kong Kongia, niin hän on, ihan, hän on ainakin ihan syntynyt Jenkeissä, samoin kuin Stephanie Shu. Mutta me äh, ei tästä sano, sano selvitetty, että onko he on niin kuin ilmeisesti ihan tämmöisiä kiinalais, kiinalaistaustaisia. Mutta joo, hauska, että heillä on tässä, niin kuin, tässä on tämmöinen aika, aika kansainvälinen international tämä meidän, meidän cast ylipäätään. Oh. Ja sittenpä lähdetään tähän juonen pariin, mitä varmasti te odotatte siellä ihan pyllyt pinkeinä, että minkälainen helvetin sekasotku tästä tulee. Tämä on hyvin pelkistetty, tämä on äärimmäisen pelkistetty tätä juonia ja nyt ei mennä jokaiseen koukkuun. jos se, siellä kuuntelette tätä sille, no miksi ne ei puhunut siitä, kun sinne tapahtui näin, niin no siksi, koska tässä elokuussa tapahtuu aivan naurettava määrä ihan helvetin outoja ja typeriäkin asioita, niin sitten se on meidän puolesta ihan turhaa käydä ne kaikki sille. Me vähän vain nyt linjataan niinku todella isolla viivottimella ja pensselillä. Eikö niin? Joo, joo kyllä on. Tämä saattaa olla, niinku, niin tosi iso pettymys. Anteeksi. Miten että käydään tämä elokuva niin, niin, voi pahoitella niinku hänellä ja, ja, sitten kaikille muille, että se leffa se tykkää, niin tätä jo tässä vaiheessa. Me ei väikka, että vaikka me ollaan tämä pelkistetty, niin menee silti ihan se kun me niinku... No katsotaan, miten käy. Eli, eli ei muuta kuin let's vamos. Let's vamos. Yes. Ö, elokuvan alussa kiinalais-yhdysvaltalainen Evelyn Kwan ö, pyörittää pesulaa miehensä Waymond Wangin kanssa. Ja verohallinto tarkastelee pesulan maksuja ja Evelyn miettii päänsä puhki, että miten saisi yrityksen veroasiat hoidettua ja laskut kuitattua. Niitä on pino siellä työpöydällä, ö, mitä hän pläräilee ja ja tässä samaan aikaan sitten me päästään näkemään vähän tämän perheen niin kuin sitä arkea. He asuvat niin siinä pesulan yläpuolella. Tämä elokuva alkaa tosi hienolla kuvalla, tosi hienosti. Se niin kuin heti tarraa kiinni. ja kiinni. Sitten me nähdään tässä vähän niin kuin näitä hahmoja, minkälaisia nämä on. Juuri tämä Evelin on hyvin tämmöinen, että hän selvästi jotenkin ei tykkää sitä säädöstä, mitä hänen elämässä on tosi paljon. Ja me myös tässä nähdään heti alu, alkumetreille tämä Waymond, eli hänen aviomiehensä niin on niin kuin, pistänyt ä, avioeropaperit vireille. Ja, ja ä, me saadaan myös tietää, että Evelynin hyvin vaativa isä Kong Kong on vierailemassa heidän luonaan. Hän on ilmeisesti lentänyt paikan päälle, jo aikaisemmin ja on unilla. Mm. Ä, mutta heillä on tulossa isot uuden vuoden juhlat. Niin kuin, jotka pidetään sille pesulalla sitten. Eikö ne ollut uuden mm. Niin tota, sen takia tämä yeah. niin Kong -Kong on tullut mestoille. Ja ää, tässä on niin vähän erilaisia jännitteitä, koska tämä Gong on ollut just tosi vaativa tälle Evelyn, Evelynille, niin tämä Evelyn on, mm. niin kuin, että kaikki pitää olla tip-top, mikä saa mennä mönkää ja kaikki pitää olla niin kuin, se isän mukaan, ettei tule sanomista. Ja sitten Evelynin ö, tytär, Joy, eli Kongongin lapsen lapsi, niin hän on siis ö, homoseksuaali. Hänellä on siis mm. ö, tyttöystävä ja tämä on semmoinen asia, mitä tämä niin kuin, äiti karttelee todella ilkään. Mm näätämäisesti, ja niin kuin tämä Joy haluaisi, että tälle isoiselle sanottaisi, kun hän lentää pitkän matkan tänne heidän luokseen, että hän voisi sanoa, että hei tässä on minun tyttöystävä, oli kuin Becky tämän nimi. Joo, Becky, kyllä. Niin tota, äh, siinä sitten tulee vähän ikävä tilanne, kun tämä meidän ryhmä kohtaa niin kuin toisensa ekaa kertaa, siinä on just Joy ja sitten on tämä Becky ja näin, niin sitten äh, Joy yrittäisi näin puhua niin Kiinaa tälle iso, isoisälleen, ja sitten Evelyn astuu siihen väliin ja sanoo, että joo, tämä on vaan tosi hyvä ystävä. Ja se tässä, tuntuu niin pahalta. Tässä, tässä on Join tämmöinen hyvä kaveri. Juu, todella <laughs> no, perseestä. Sanotaan, että, sanotaan, että tämmöinen paska, paska meisteli on käynnissä. On vähän juhlien järjestelmistä, ja pitäisi vero, verohallinnon kanssa mennä tapaamiseen, ja sitten isä, isä on käymässä ja vaatii tuota, vaikka mitä aamupalaa siellä, ja asiakkaatkin on hankalia. Ja... Niin, veropaperit pyörii, ja voi perse. Jep. T tähän välin kerran heti ensimmäisen hauskan imdb trivia minkä luin. Eli uh, tässä oltaisiin välitetty mahdollisimman välit välit paljon spoilereita, niin tämän uh, elokuvan niin kuin se synopsisteksti oli ollut, että äh, uh, vissi jotenkin niin, että kiinalais amerikkalainen nainen yrittää tehdä veronsa. <tos> <tos> Mikä, <tos> ei toki, niin kuin ei, ei väärässä ole. Ei mun väärässä ole, mutta että, että ehkä sille ei anna paljon. jos menet, menisit katsomaan tämän elokuvan, tai olisit mennyt ekaan kerran katsomaan mm. tämän elokuvan sillä ajatuksella, että tämä on se synopsis, niin olet saattanut saada positiivisia yllätyksiä. Mutta joskus pitäisi tehdä minun mielestä tolle. Niin. Tiedätkö, se parhaimmillaan tämmöinen elokuva saisi ihan uskomaton haipin siitä, että se myytäisi vaan tommosena. Tiedätkö, vaikka se traileri, olisi, että sinne ei näytettäisi niin, mitään niitä isoja, että niin, vaan, iso, vaan näytettäisiin. Mm. Ja sitten se elokuva olisikin ihan uskomaton. Ihan helvetin nerokas tapa olisi mun mielestä markkinoida elokuvaa tolle. Niin ja sitten siinä trailerin silleen voisi hetki olla semmoinen sekunnin tai kahden niin kuin häivähdys, että siinä näkyy sitä semmoista meidinkin. Joku semmoinen niin. helvetin eeppinen asia. Niin tietysti näkyy se, että se on tosi semmoinen, semmoinen tosi ei-saturoitu kuva, semmoinen harma. Ja sitten siinä tulee niinku, yhden sekunnin ajan sillä näkyy hirveä väriä, ja siinä tapahtuu blablabla, hirveästi asioita. Ja sit se... Vähän vähä miten David Fincher on laittanut kikkeleitä Fight Clubiin, niin tuota, Fight Clubiin. Niin, Kyllä. Vähän sillä tavalla, että se on Just mennyt vaan. Mutta ei kikkeli vielä Kikkeleitä, kikkeleitä, ei tarvitse laittaa kenenkään mihinkään esille. Ei tarvitse laittaa. Pitäkää housuissa ne. No niin, sitten myöhemmin <laughs> sillä päästään tosiaan sinne tapaamisen tämän verohallinnon. No ei se huono ohje mun <laughs> muassa ole. paitsi, paitsi jos menet vessa. Niin, paitsi jos menet kuseelle, niin sitten... Saku, mulla kävi vahinko. Tässä, Tässä pari, pari sekunnin aikana niin se, niin, niin se minua että pidä se housussa. vaikka oli hullu mm. monen kusi piti. No niin, ei, ei mennä nyt tähän. No niin, sitten myöhemmin tosiaan päästään tapaamaan tätä verohallinnon Deirdre Biba Birdriä. Hänellä on vähän ihan... No on, no, no, no on, on, on Se on, on D-I-R-D-R, -R, niin kuin Deirdre. Niin dr. Dre. Dr. Dre. Niin, Beau eli... be -be Dre. Niin, Dader, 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 Hän on mulle, hän on mulle, hän on mulle nyt vaan Deidre. Deidre, Beobie Deidre. Se on Deidre Beobie Deidre, me, elet so Deidre Beobie be be Deidre. Ei joku hän, Deidre Beobie Deidre. Kanssa <laughs> sitten tuota, äh, siellä on Waymond, siellä on tuota, Gong Gong ja siellä on Evelyn. Me lähtee tapaamiseen ja siinä tuota, hississä kun ollaan menossa ylöspäin tällä veroverastossa, niin siinä tapahtuu kummallisia asioita, että Waymond muuttuu niin kuin täysin. Hän rupeaa sinne vähän sekoilemaan ja, ja selittämään Evelinille, että et, et, sun täytyy nyt niinku kuunnella, kuunnella, häntä. Ja hän ottaa sitten semmoisen sateenvarjon, jonka hän laittaa siihen Evelinin yläpuolelle. Ja, ja tota, kirjoittaa niinku ohjeita, laittaa semmoiset oudot kuulokkeet, mitä semmoisella helvetin kiireisillä ihmisillä on aina korvassa, että semmoiset kuulokkeet, ne pystyy tästä vaan painemasti juttelemaan Business-asioita. Li niin, se liian kiireisillä business-ihmisillä semmoiset. Niin vähän sen tyylistä laittaa Evelinille. Ja tota, no, pelkistettynä taas, Alpha, hän on Alfa Waymond, joka tulee tässä esille vähän silleen kummallis. Waymond on tämä oikea Waymond, joka me ollaan niin hän on vähän ehkä ynnykkä. Joo, oh. Jos näin voisi sanoa. On. Mutta nyt hän, hän muuttuu sitten Alfa Waymondix ja hän muuttuu. No, joo. Selittää sitten tässä hississä Evelin, että, että, on olemassa monia rinnakkaisia universumeja ja Jokainen elämänvalinta luo uuden vaihtoehtoisen universumin, eli näitä on ihan loputon määrä, on ihan sairas määrä. Ja Evelin on, nyt tämä Evelin elää nyt tosiaan tässä todellisuudessa, missä hän on Pesulan uh, no pesulla pitää jää. <sum> tästä Vittu, tä <sum> <sum> tästä Se <tämä lähtee. sum> on tosi pahoilla. Niin. On tosi pahoilla niin. ja <sum> tässä on nähty vilaus aiemmin tätä, tätä, vähän erikoisempaa Waymondia. Siellä kuvattiin siellä pesulassa siis monta kameraa, ja siellä näkyy nämä niin kuin, näytöt. Ja siellä Waymond jotenkin liikkuu yllättävän sulavasti, hyppii pöytien päälle, tai niitä koneiden päällä anteeksi, ja, ja kaiken näköisesti. Tämä on ollut ensimmäinen semmoinen. Tirskahdus vähän tätä tätä alfaversumia. Niin, saanko sanoa alfa, alfa En halua Säät alfa, -ver... sen sanoa tähän väliin, että tosissaan se sinä hississä tekee semmoisen pääliikkeen vähän niin kuin se muuttuu. Ja me samaan nähdään siellä, kun se turvakameroissa sillä siellä teki sille. Ja tähän itse paska fakta. Tämä oli siis ihan IMDB-faktalaatikossa, että, että no. ö, me voin lukea englanniksi. Alpha no. Wayman first taking control is seen through the perspective of a CCTV monitor that Evelyn and Joy are distracted from. Siis niin, mikä, mikä fakta? Tämä vaan tapahtuu. Li... Siis ei se on niin. fakta vittu, se on tapahtunut siinä vaan se <coughs> elokuvassa se asia. Ei siinä ole niin, mitään, ei niin, se on niin ole semmoinen, että... oh, me tajunnut, vittu, kun se näytetään niin, silleen. Sille, että, sille, että, se kamera, kamera kuvaa niin, niitä <coughs> näyttöjä, missä se näkyy. Sille, niin, että, niin. Sanota, että tässä nyt on se, kamera kuvaa näin sitä lähestyy mm. ja se kuvaa sitä asiaa, niin vaikka nyt tässä vaikka mun naama mm. ja se paperin tekeminen, niin kai alapeukutit juuri tätä faktaa, koska tämä ei ollut fun fact. Joo, ja kirjoitti se ihan hirveätä jurnutusta. Enkä kirjoittanut, Noniin. nyt oli vitsi, vitsin poikana. Uh, kirjoitti siihen, että, että tyhmä, mutta hyvää päivää jatkoa. Olet tyhmä, mutta silti rakas. IMDB, kirjoitti vain IMDBlle. Olet tyhmä, mutta rakastan sua. Ei muuta kuin Ilarille terveisiä. Oho. Siis tämä Alfa-versumi, mistä tämä Alfa Weymondkin on tullut, niin sitä on johtanut tämmöinen edesmennyt Alfa Evelin. Ja hän kehitti sitten tämmöisen versumihyppelyteknologian, jonka avulla ihmiset voi käyttää tätä heidän rinnakkaisuniversumi itsensä, niin kuin oman itsensä, mutta sitä muista universumista näiden taitoja ja muistoja ja kehoa ja osaamista. Ja he pääsee tavallaan niin kuin tähän toisen kehon ja saa nämä taidot haltuunsa suorittamaan tämmöisiä outoja toimia tai asioita. mikä, miksi hän sitä kutsuu? Se, se, se on, niin kun sä niin, haluat mennä ää, siihen johonkin toisen universumin sinuusi, niin sun pitää tehdä ne. joku, siinä on, me nähdään just sieltä alfa-universumista tämmöinen taustajoukko, mikä vähän niin kuin etsii sitä, tä, niin kuin, näitä todennäköisyyksiä. Sitten se on silleen, että okei, me tarvin nyt äkkiä itteni, joka osaa tapella himoa hyvin. Ja sitten siis ne on silleen, okei, mm. no sulla, sun lähellä on kolme, niin kuin lähellä sille laina en tiedä mitä se tarkoittaa, mutta sun mm. lähellä on kolme universumia, missä on siellä, joka osaa vaikka nyrkeillä. Ja sitten jokaisen niihin universumeihin sinun pitää tehdä joku todella epätodennäköinen asia, mitä se normaalisti teki, sit, jonka kautta sinä saat sen väylän auki siihen. Että saattaa olla vaikka, että no siis tämä ei ole edes mutta silleen, että että, että työnnä kaktus perseessä. Ja, sitten se teet niin sitten se väylä aukeaa, saa yhdistetty sut sinne, ja saa ne taisteluvoimat ja tällaista. Ensimmäistä, ensimmäistä, mitä tässä nähdään, niin on muun muassa, että tämä syö huulirasvan, tai Waymond syö huulirasvaa, että hän pääsee. Ja sitten toinen on, että tekee neljä paperiviiltoa. Kato, kun tuli ihan automaattisesti tälleen, kuin kaivoin. Tälleen mun, käsi on koko ajan, niin kuin täällä, kun ei vähän outo. Kaikki mummut kattoo vähän kaduilla ovesta, kun me kävelemme vaan tälleen. Vilkutat siellä tälleen tälle hei hei. Terve. Niin, hän, hän, tekee, hei. Pittu, hän, tekee, neljä, hän tekee neljä muun muassa mm. mikä aika näistä. Yeah. Tällaisia ne on, eli nämä on semmoisia, niinku, mitkä on tilastollisesti epätodennäköisiä asioita, Kyllä. mitä käy. Niin ne on tavallaan tämmöisiä hyppyalustoja. Ja nyt Juuso, ota siellä, siellä ja vie meidät ihan helvetin nopeasti eteenpäin tästä. Joo. Äh. <laughs> tästä on helppo ottaa koppia. Tää on niinku se heitet sille sankollisen vettä sille, että se heitet ne vedeitä, ot, sille, ota koppi. Sitten me vaan ää. No niin. no, no niin. Eipä nyt ei, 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 Eipä ei, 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 Voisi sanoa, että auto toimia, juu, niinpä. <coughs> no niin, no sitten me opitaan tämmönen, että tätä multiversumia, eli kaikkia mm. näitä universumeita, mitä nyt on hirveästi ja näin, niin näitä uhkaa tämmönen olento, ihminen nimeltään Jobu Tupaki. Öö, ja sehän on siis taas juontaa juurensa tänne alfa versumiin mikä on siis, se on nimeltä alfa versumi koska se oli se universumi, mikä ensimmäistä kertaa loi kontaktin niin kuin johonkin toiseen universumiin. Se on vähän niin kuin nyt se yep. kaiken alku ja juuri. Niin sen universumin Joy, eli tämä Evelynin tytär, niin se on pakki. Ja sen mieli on hajonnut, tai hänen mielensä on hajonnut mm. siellä hänen universumissaan, kun tämä Alfa Evelyn, eli hänen äitinsä, eli elokuvan päähahmo, on niin kuin, silloin, kun tämä opittiin tämä teknologia, että okei, me voidaan mennä mm. tietoisesti toisiin universumeihin ja niin kuin tietoisuuden kautta, niin se oli ö, vähän niin kuin painostanut tätä Joita tekemästä niin paljon, että hänen mieli särky kaikkiin. universumiin, Eli hän näkee kaikki universumit koko ajan ja se pystyy vaan vaihtamaan, että mihin se niin menee niin okay. ö, sitten me niinku, saadaan ö, niinku, tietää, että se on jahtaamassa ö, yhtä tiettyä Evelyniä jostain universumista. Ja tosissaan tämä pystyy, niinku, tämä juputupaki, niin se pystyy hyppämään sitä multiversumissa, niinku, ihan miten haluaa, ja se pystyy niinku, manipuloimaan niiden sisällä niinku, ainetta ja asioita ihan mielensä mm. mukaan, eli se on aika vaarallinen. Ja hän on... on niinku aika, aika OP, oh. aika overpowered kaikkia niinku, oh. vastaan periaatteessa. Oh. Mm. On. Ja hän on luonut tämmöisen mustan aukon kaltaisen kaikki rinkelin. Eli tämmöinen musta baakeli. Mm. Tämä on mm. niinku tämä hetki, missä elokuva ihan niinku helvetin oudoksi. <coughs> ja se on semmoinen asia, mikä niinku uhkaa multiversumia. se Alfa Raymond puhuu, että se on luonut jonkun tämmöisen asian, joku tämmöinen musta aukko ja <coughs> kaikki tuhoutuu ja Däbädä. Ja että se sanoo että meidän Evelynille, jota me ollaan seurattu, että sie oot se, joka pystyy ehkä tämän niinku pelastaa. Ja se Evelyn on ihan silleen, että mitä, mistä sinä nyt oikein puhut, että öö, mm. No, Alpha Waymond antaa Evelynille nämä korva hässäkät, että se pystyy niinku käyttämään tätä hyppelyteknologiaa taistellakseen tätä ö, Jobua ja siis vihollisia tai näitä vittu kätyyreitä, menee sekaisin kätyyreitä vastaan, joita tulee, jota tulee sitten. Niin. Ne on sinne, käsin näitä kätyyreitä universumissa, niin Minion on tulee varmaan. No siis en on en yllätty, yllätty, se sen yllättyisi, tässä on ollut tolle myös. Ei olisi yllättynyt, mm. ei olisi No ei. mutta sitten tulee näitä kätyreitä ja sitten tää Evelyn pitää niinku tapella niitä vastaan sillä. nyt ollaan vieläkin sillä verohallinnon rakennuksella siis. Tää niinku on hyvä, joo. no sitten Evelyn löytää näitä muita universumeja ja se vähän oppii että miten tämä homma toimii. Kun hän on pari kertaa tehnyt sen hypyn. Ja sitten se niin kuin, Vittu, nyt tippuu kädestä asiat täällä. Öö, niin, öö, sit se saa niitä taitoja. Ei perse. Ja sit se niinku näkee sen, että, että miten se homma toimii, kun tämä Alpha Vamed on sanonut sille, että aina kun siit oma omassa elämässä jonkun valinnan, niin aina hmm. tapahtuu se vastavalinta, jossain toisessa universumissa. Ja sen takia näitä on lukuton määrä. Lukuton määrä. Joo, siitä niin... tuli lukuton. Ihan <laughs> <Jaa>, hauska. <laughs> Sitten <coughs> on niin loputon ja sitten lukematon ja sitten tuli lukuton. Joo, niin. Ei, me me tykkää. Me ruvetaan käyttämään niin. Tuolta. Nyt otetaan tuosta juttu. Jep, lukuton. määrä. No ihan hyvin voisi olla. Mutta niin, että on lukuton määrä helvetti näitä. Ja että niissä on aina asiat eri tavalla. Ja tämä niin Evelin näkee näitä universumeja, kun se tekee tätä, se tietoisuus hyppii siellä, ja se niin näkee, että sillä on joissain universumeissa asiat aika paljon paremmin kuin tässä omassaan. Ja just hän näkee, muun muassa hän on tämmöinen joku ihme kung fu-mestaria. Sitten hän näkee myös, että hän on ö, todella suosittu, hän on niin kuin ihan julkis tämmöistäkin näkee ja vastaava, ja se vähän niin kuin jotenkin jää kairaamaan häntä, koska me ollaan tosissaan tässä opittu, että hän ei tuosta omasta maailmastaan ehkä tietyllä tavalla välitä, ainakin hänen elämäasenteensa on aika nihkeä. Kyllä, ja tässä, tässä nottako, kun hän, hän, tosiaan tulee sitten tämmöiseksi ä, elokuva tähdeksi ihan tässä niin näillä kung fu taidolla, hän pääsee ihan niin punaiselle matolle ja sitten semmoisen välähdyksiä, niin Nämähän oli siis oikeita, oikeita kuvia Michelle mm. Jeohista, eli, eli näyttelijä Michelle Yeohista niin oikeiden elokuvien ensi-illoissa punaisella matolla. Huoma, niistä huomasi että oli vähän jotkut oli vähän semmoisen huonompi laatuisia joo. ja, ja ei ollut ihan samalla tavalla kaikki kuvattu, mutta se oli, se oli, se oli siisti hetki. Jo. Mutta tässä sitten Evelin saa myös samalla tietää näistä Waymondin avioron suunnitelmasta ja kaiken hässäkän keskellä. Ja kaiken hässäkän keskellä hän myös, tai oikeastaan kaiken hässäkän alussa, niin hän tiputtaa tämän veroviraston viraston työntekijän, tämän Deidri, niin todella tiukalla oikealla suoralla. Piti sen Kyllä. Sanoa. oli keskellä todella, ja näin, minkä... siis veti, ja Paskanen rätti maahan saakeli. Mä merkerätti, mitä se nyt sanotaankaan? Ihan sama paskanen lätti. No. <laughs> Ei tää nyt oikein lähe, tämä, tää oikein lähe, tämä. tää lähe, tää on ihan, tää on ihan, tää on ihan, niinku sutipaikallaan Tässä vaiheessa voi toivomaan taas pahoitella, niinku jos niinku tykkää oiks tästä ja pitää tätä niinku hulluna, niin tää on hyvä elokuva, Tämä on hyvä elokuva, mutta tää ei nyt ei saa taas... No siis vittu minkä takia pitää tehdä tälle, että ennen kuin alkaa sitten silleen, tiedätkö niinku mainitteja sitä, että joo, me ollaan sitten, niinku vedetään mutkat suoraksi, että saadaan pidetty tää niinku selkeänä ja että tämä homma toimii, mm. mut sit mutta se kuin, niinku, ei se. Ei joskus, joskus, jos tehdään vielä tämmöistä, missä käsitellään jotain multiversumia tai jätetään tämä juoni vaikeita, pois. Vaikeita, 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 aihe, niin, niin, vaikeita aiheita, kuten vaikka rakkautta tai uskontoa <laughs> tai politiikka, niin että se on juoni vaan pois. Ei käy sitä ollenkaan. Ei, <laughs> ei, ei vaan käy. Ei käy. <laughs> Joo. Joo. Tämä Alpha Waymond uskoo, että Evelina, Evelin, Evelinalla <laughs> ai, ai, ai. suomalaiset tai, Evelina. Evelinalla niin, et, hän on, hän... no niin, mä otan uusiksi. että <suh> tämä Alf Weyman uskoo, että Evelinille, joka on tavallaan tämmöinen suurin epäonnistuja, mikä sille, niin kuin, se kuulostaa niin pahalta kun se, niin kuin se, tai se kuulostaa just siltä, mitä se on, eli ikävältä asialta, mm. uh, niin hänellä on niin kuin, kuitenkin kaikista Evelinistä niin, uh, parasta, miten se nyt sanoo, semmoinen, käyttämätöntä potentiaalia voittaa mm. tää jobu, miten se nyt haluskaan ilmaista, mutta tavallaan tämä kääntyy vähän sille päälaille, että, että kun Evelin ei ole jossain määrin, niin mikä nyt mikä on onnistunut mm. elämässä, Evelin kokee, että hänellä ei ole kaikki hyvin, mutta sitten hänellä on tavallaan siellä varastossa jotenkin niin sitä, että, että hän voisi saada näitä taitoja ja keinoja ja hänellä on vaikka mitä, että hän voisi päihtää tämän jobun. Anyway, anyway, Alpha Gong Gong, eli, eli Evelinin isä, <laughs> joka hallitsee taas tätä on ottanut haltuunsa tänne meidän alkuperäisen universumin mm. Gongongin. Mm -hmm. niin hän käskee sitten Evelin ja tappamaan Join estääkseen tätä joe pääsemästä pääsemästä tänne universumin uudelleen Join kautta. Eli siis jos Joy kuolee tässä universumissa missä nyt ollaan, niin mm. silloin tämä Joe joka on tämä pahis, ei voi päästä sinne, koska Kyllä. hän Kyllä. menettää sen alustan. Mutta Evelin on silleen, niin ei mitä vittu, hän nyt, hänellä on jo, kyllä yhdessä vaiheessa sellainen veitsi vähän kädessä, ja, ja, mutta hän päättää, että hän hoitaa asia eri tavalla. Hän päättää kohdata tämän Jobun ö, samalla voimia niin kun toistuvien näiden ö, hyppyjen kautta. Eli hän rupeaa opettelemaan näitä asioita. Niin mm. Hän sanotaan, että hei, sulla olisi mahdollisuuksia, mahdollisuuksia niin kun tämmöiseksi alfa-alfa-eveliniksi, olla kaikki oikein kovin, niin sitten Evelin on vähän silleen, että no vittu, Come on. Ja taas tämä selitys. Noilla sanoilla. Näillä me näillä me nyt, näillä, <laughs> näillä perhana mennään. No, uh, come on. Alpha, Alpha Gong Gongin lähtee jahtamaan Eveliniä, niin uh, samaan aikaan Jobu, sitten, Tupaki sitten löytää ja tappaa tän Alpha Waymondin sieltä Alpha Versubista. Eli siis nyt tämä Waymond, hmm. joka on opettanut meidän Evelinia tavoille, kuolee. Ja sitten Jobu kohtaa Evelinin täällä hänen universumissaan, niin Evelinin mieli halkeilee ja hän romahtaa täysin elottavaksi. tässä on nyt tapahtunut tosi paljon asioita, tässä on mähisty monessakin paikassa ja ollut tosi siistejä, tosi siistiä, niin kuin, tappelukohtauksia ja ihmisiä on kuollut ainakin tuupertunut näyttävästi ja vaikka ei mitään on tapahtunut. Mm. Mutta tässä nyt siis Evelin siis kohtaa tämän Jobun ja lopulta hänen tavallaan tämä kapasiteetti tulee täyteen, kun hän on kuitenkin opettanut sitä ja hän on käynyt niin monessa universumissa ja kohtaa tämän Jobun, niin hänen kapasiteetti tulee täyteen ja hän niin kuin Vähän niinku kuolee ja sitten tähän tulee siististi niinku kun tässä ollaan myös tämän elokuvatähtiä Evelinin universumissa, niin hän niinku katsoo tätä elokuvaa, niin sitten se tulee niinku siististi silleen, tulee ruutuun The End ja sitten tulee niinku Directed by the Daniels Starring mm -hmm. ja sitten on niinku Evelin, Evelin kuvaan ja semmonen di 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 di. Hieno, se on, se on, siisti, se on siisti. Se on tosi hieno, <coughs> mutta jo tässä on siis ihan naurettava määrä hienoja kuvia ja semmosia. Siis Kyllä. tosi lyhyitä sekvenssejä, mitkä tekee tästä elokuvasta niin kuin hienon, mutta kun ei niitä voi mitenkään suullisesti käydä läpi, esiin, se ei vaan toimi, niin voisin sanoa, että kattokaa tämä. Joo, ja siis tämä elokuva, on, niin kuin, jos tämä ei leikkauksesta voita niin kuin kaikkia mahdollisia palkintoja, niin, niin on, on yllättynyt. Tuli muuten nyt mieleen, että oliko tämä ehollais erikoistehosteiden Oscar-palkinto? Ei tainnut muuten olla. En tiedä. Ja fun fact, että yli yhdeksän ihmistä on tehnyt tämä elokuva kaikkea erikoista. Ja opetteli vaan jostain YouTubesta, miten niitä tehdään. Mulla, mulla, mulla on se täällä. Mä otin sen kanssa EF David Riviästä ylös. että miettikää, että me nyt voi myös lukea nopeasti Englannista tässä. Koska me nostetaan nyt tänne, tätä, leikkaamista ja koska me ei osata tälle niin kuin, niistä puhua riittävän hyvin. Ja tämä on selvästi niistä niin Tää Tämä on tosi visuaalinen elokuva. Äh, niin tästä erikoistehoisesta tiimistä siis kerrotaan. Ja me ymmärsin, että tähän yhdeksän ihmiseen siis jossain määrin myös kuuluu niin kuin nämä elokuvan ohjaajat itse ilmeisesti. All the, all the VFX for this film was done by nine people. including the two directors with the majority of the shots being done by a core group of five people none of the VFX team went to school for VFX they were all friends who taught themselves with tutorials they found online for free i salute you nine people luck. Yeah. Huh, no niin. Ollaanko valmiita käymään tämä loppu? Ollaan. Ollaan kohdassa viisi ja puoli. Jos meillä, oli, jos meillä, olisi, jos meillä niin niin. olisi tämmöinen, muistiinpano, muistinpano, niin sitten niin. kohdassa viisi ja puoli. Meillähän ei ole tullut. Ei, tässä. tietenkään. Ei päästä, sä, päästä ol... aina. Kata. Nyt, nyt tässä kun hei, meillä on muuten nykyisin tämä video, näitä, tämä on YouTubesta, meitä, ja tai sitten Spotifysta, niin tämä kyllä paljastaa nyt hyvin näitä, että milloin te, jotka lukemassa jotain täältä tälleen, ja sitten teillä katsoa <h… sodan> suoraan <su67> sinne. <sinneasına. Lan doctrine> ei, so, so... se sellainen... on, teet se vaan itellä sinne, vähän niin kuin pakkoliike, mitä pitää tehdä, että myhan, tauon, tälle. Niin, totta, tälle. totta. En, me, toki tiedä, toki että oliko niinku, meidän kuuntelulla sellaista ihan hirveätä illuusiota, että me kaikki niin näistä läpi sitä Toivottavasti ei, koska se on tämän videon myötä murtunut kyllä ihan täysin se illuusio. Se siis on ihmeellistä, jos ollaan joku illuusio pystytty niinku pitämään silleen pystyssä. Että... Et, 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 se on kiinnostav... se on se on kaikista vaikka... suuri ihme. Ollaan vaikka kiinnostavia tyyppejä tai että ei ole oikeasti nörttejä tai muuta, niin silleen... Siis me ei ennen kuin kakkoskausi on alkanut, niin joka ikinen noista on niin murtunut. No joo, No niin. Ah. Yes, eli tämä Evelin tosissaan jää ihan elottomaksi ne maahan, koska Jobu on siellä. Ja sitten se yrittää valmistaa taistelemaan Jobua vastaan, kun Alpha Waymond on kuollut, ja sitten se vaan oksentaa ja lyhistyy sinne maahan. No, sitä Evelin irrallaan oleva tietoisuus alkaa sitten hypeillä tämän Jobun kanssa hyvin omituisten ja monimuotoisten universumien läpi, koska siis tosissaan tässä nyt vähän niin kuin tälle Evelynille on käymässä samaa, mitä tuli Jobulle silloin, kun hän muutui sellaisiksi kuin on, että se mieli vaan sitten niin kuin hajaantuu vähän niin kuin kaikkialle. Mm. <coughs> ja ne käy no. sitten niin menetössä monissa universumeissa siellä. Ja, ja hyvin tämmöisen odotetun taistelun sijaan niin tämä Jobu selittää, että hän ei ole ettynyt evellyni niin että hän voisi tappaa sen, ö, vaan että hän voisi niin kuin löytää ihmisen, joka näkee asiat kuten hän. Eli mm. se pääpointti on että millään ei ole mitään väliä. Onko tämä niinku, niinku nihilismiä? tämä niinku, niin on, on sana, mikä on. nostetaan esiin? Ja, että vähän niinku tämä Joy on jopa semmoisen nihilismin niinku ruu, ruumiilistuma? No, ru, kyllä. Joo, että tässä mm. niinku, kaikki on, kaikki on yhdentekevää, että millään ei ole niinku juuri mitään väliä, että mitä sä teet. Niin se on aivan sama. Se on, se, on, se on, iso, iso teema myös tätä, tätä elokuvaa. Kyllä. Ja Se lopulta tämä Jobutosissa on tuo Evelyn, sitten kaikki rinkelin. Vittu mikä siis sanaa. Kaikki rinkeli. Siis, jos, me kutsutaan sitä vaan rinkeli. Helvetin isoksi rinkeliksi. Mustaksi rinkeliksi. Mustaksi rinkeliksi. Onks baageli sama on. kuin rinkeli? Ei, eks... <laughs> <Mut> se eks... <laughs> niin, siis on baageli. Ja sanoo sen. niin, mutta eks ne onhan sama asia. Ai baageli. on. on. No onhan paakeli. Ba no, sanakirja.org org ja mikä on rinkeli englanniksi, niin bagel, aivan varmasti. No on varmasti, mutta jos sä laitat sinne baageli, niin sekin on ba bagel. No älä jaksa perkele. En puhunut sinulle siulassa. Siulassa tälle. <coughs> on ikävä. <tos> <tos> on ikävä tunnu, mutta puhuin... Mun puolustuksessa puhuin tänne sanakirjapiste orgille. <coughs> Alanko väittää <coughs> sulle vastaa? Vittu rinkeleistä. Sakulla menee ihan palaa käämi. Vesirinkeli ringeli, viipuri ringeli. No, vittu englannista sitten satana suomeksi. Bagel. Bagel. Bagel, Vesirinkeli ringeli, baageli, baageli, Niin, no, mutta mun mielestä, on Onks palti, se myös on baagelirinkeli? ringeli? Bagel. Mikä on baageli, ringeli? Mikä on baageli,

Haluatko me... Haluat se huolita hetken? Mä otan vielä tuolla yhden loppuun. Huhhuh. No, niin. no, niin, ne astuu sinne. Ei kun hetkinen. <coughs> <coughs> ai, ai, ai. No, tässä oh. on hypitty jo aika paljon, niin hyppää Uhuhu. vaan tuokin Oota, oota. Uh, no niin, kaikki rinkililuokset tuo Evelynen, yes. Ja selittää, että... Joo. <coughs> uh, niin eikö tämä nyt ollut silleen, että Joe oh. Niin kertoo, että hän nyt voi antaa itsensä kuolla. Niin kuin, että nyt hän on löytänyt tämän, mitä hän on etsinyt, ja nyt hän voi niin kuin antaa itsensä kuolla. Ja sitten kurkistaa äh, ja voi helvetti. Äh, Evelin sitten vakuuttuu, ja äh, alkaa, niin kuin siis tämän, tässä on pitkä puhe, ja tämä on aika rakentuva, niin kohtaus. Ja tämä Evelyn niin vakuuttuu ja alkaa toimia ja sitten hyvin nihilistisesti näissä muissa universumeissa vahingoittaa sitten emotionaalisesti ympärillä olevia henkilöitä. Eli hän on, vaikka tässä on ollut sinne vastakkainasettelu, niin tässä ehkä sitten huomataan, että tämä Jobu, eli elokuvan pahis, niin sanotusti sitten Evelyn, niin heissä on oikeasti aika paljon sitten samaa, että nihilismiin taipuvaisuutta löytyy pi. Kyllä, kyllä. Evelin, Evelin aikoo astua tälle rinkeliin tosiaan Jobun kanssa lopettaa niin nämä kaikki multiversumien elämän sählinä nämä lukuiset, lukuiset multiversumit tässä on, mutta äh, pysähtyy lopulta kuuntelemaan Waymondin pyyntöä lopettaa tappeleminen ja, ja olla, niin kuin, ollaan ystävällisiä toisille hmm. ja etsiä ymmärrystä kaiken tämän hämmennyksen keskellä. Eli Waymond on niin tämmöinen, sanotaan, että hän on vähän tämmöinen ynnykkä, mutta hän on myös todella hyvä sydäminen, hyvä sydäminen ihminen. Hmm loppuunsa. Ja, ja tuota, Evanin, Evanin sitten niinku ihan hetki kuunteleekin. Ja ö, lopulta noudattaa Waymondin neuvoja niinku käyttämällä näitä multiversumisia voimia. Löytääkseen, tota, ö, löytääkseen, sen, mikä satuttaa näitä hänen ympärillä oleviaan ja tuomaan hänelle onne. Että hän haluaisi niinku ymmärtää sen, että mikä on mennyt väärin, missä hän on mennyt väärin. Ja haluaisi niinku löytää sen keinon ratkaista tätä mm. ja tehdä hänet onnelliseksi. Ja näin sitten tehdessään, niin hän korjaa nämä vaurionsa näissä muissa multiversumeissa. Ja neutraloi Alpha Gongong ja Jobun taistelijat. Ja, siis, ja suomen kieltä me en suostunut nyt käyttämään tässä muuten kuin pillen pilkka. Mielessä neutralo, eli siis pieksää siis Alpha Gongong ja nämä Jobun tavallaan niinku he yrittävät muun muassa ampua tätä Eveliniä, silleen, niin Evelin muuttaa nämä luodit semmoiseksi semmoisiksi möllykkäsilmiksi, missä on semmoinen valkoinen. Niin ne on, on isossa osassa tässä elokuvassa, elokuvassa alusta lähti, lähtien. On, niitä, niitä Waymond on pistänyt täällä, tota, täällä äh, pesullassa niin moniin näihin, moni näihin tuotteisiin. Ja, ja tota, joo, Evelin sitten muuttaa nämä luodit muun mm. muassa Google Aix ja, ja tavallaan keksii näille taistelijoillekin, niille, ketkä on tullut Evelin vastaan tai yrittää häntä estää, niin hän keksii heille kaikille niin kuin tavallaan keinon, että mikä, miten heidät voi niin pelastaa. Eli esimerkiksi tällaiselle ö, leski, miehelle, miehelle, joka on leski, niin hänelle, hän, hänelle homma vaimonsa tuoksua ja, ja sitten hän korjaa jonkun äijän jonkun skolioosin ja, ja, kaikkea tällaista tapahtuu siinä. Ja täällä koti multiversumi universumissa Evelin kertoo sitten Gong Gongille, eli hänen isälleen, ö, Join ja Bekin suhteesta. Eli mitä, hän, mitä tässä alussa ja Juusen kanssa nostettiin, niin hän on yrittänyt peitellä sitä, koska tämä isä on tämmöinen perinteinen kiinalainen mies, mm. vanha ja, joo, ei, ei, varmaan hyväksyisi niin kuin mitään tämmöistä lesbosuhdetta, mm. mutta nyt niin Evelin sille ottaa itse niskasta kiinni ja kertoo tilanteesta. Sitten samalla hän, niin kuin, no samaan aikaan kyllä, kyllä keskustelee sitten myös tämän Diedrin kanssa ja sitten Waymond vakuuttaa äh, taas antamaan, nämä, antamaan uuden mahdollisuuden niin tälle Waymondille ja mm. Evelille maksaa nämä veronsa, ja sitten Evelyn D. Waymond tekee myös niinku sovinnon tässä. Tässä tapahtuu tosi paljon asioita. Mutta mm -hmm. sitten meillä on koko ajan pyöritys tässä taustalla, että, että yritys on menossa nurin, koska näitä veroasioita ei hoidettu, ja Didri kuumottelee koko ajan siinä kannalla. Ja Didri on myös siis tullut tänne uuden vuoden juhliin, kun näitäkin on pitänyt järjestää tässä samaan aikaan. Niin, tämä on, keissi. Mm -hmm. ja, on keissi luontosta. Ja ollaan nähty nakkisormisia ö, ihmisiä yhdessä universumissa, ja sitten on. Öö, eikö se tässä vaiheessa sitten jo tunne se, tota... Sanapa, Saku, tuleeko se tässä nyt se kivikohtaus? Tuleeko se kohta? Joo, tu joo se, se, sekin, tuli jo, sekin tuli jo aiemmin, siis tässä niin. tavallaan multiversumissa, niin siinä yhdessä multiversumissa uh, Joy, eli Joe Butupaki ja Evelin on siis kaksi kiveä, he on jossain Jossain. Missä oli Grand Canyonilla varmaan tai jossain. Kaksi mm. kiveä he sinne keskustelevat. tässä siis on paljon erilaisia multiversumia. Jossain tosiaan tällä nakkisormi multiversumissa niin Evelin ja Deidre on muun muassa rakastavaisia. Joo. Ja sitten ollaan täällä leffatähtiversumissa ja sitten ollaan kiviä ja sitten ollaan piirrosahmoja ja sitten ollaan näitä mitä tai ja pinjata. Pinjoit, tai joo, pin... Miks, pinio, on, pinio, että, joo ollaan pinjoittajia ja, ja pinjoittajia. Ja... Kumpikaan ei sanonut tuota sanaa oikein tuossa on kahden sekunnin sisällä. <härä> mutta jo, mutta tuo, halusin nostaa sen kivikohtaksi. Se on, ihan, se on yllättävän pitkä kohtaus, missä ei ole mitään ääntä tai joo. tuuli, että ne ambienssi äänet kuuluu. Ja joo. se oli vissiin tän uh, Michelle Jö, Jöhin, eli meidän päänäyttelijän niin suosikki mm. kohtaan. Se siihen oli alun pitää niin kirjoitettu dialogi, että se olisi niin äänitetty, mutta mikäli luin jostain oikein, niin Michelle oli ollut sille, että eikö tässä toimisi paremmin, jos siinä olisi vaan niin mitä? Tekstitykset. Teksti... Tekstitykset. Niinku substantiivit tuli mm. jotenkin, ja sitten niin substaakkelit, kaikki pyöri päässä. Mutta joo, tekstitykset Ei, Subtitles. Niin, mm. niin tota... Se on, se on hauska kohtaus, joo, mutta se, se, tulee se tässä on kaiken, se kaiken sekoilun keskelle myös. Pöp. Sitten tämä Evelin on lopulta se on kaikki taistelijat, mutta sitten lopuksi hän niinkun saa tästä Joe Butchupagista, eli tästä tyttäristä, ja Joista niin kiinni on sille, että älä mene, ja siinä auttaa Kong ja siinä auttaa Waymond, mutta lopulta Joe niinkun äh, yrittää astua tänne rinkeliin, ja äh, Joy sitten täällä, tai Evelin täällä hänen universumissaan yrittää pyytää Joylta taas anteeksi, mm. mutta Joy sanoo Evelille, että an all, että tää on nyt mennyt fakiksi. ja me en yhtään ihmettä, että Joy sanoo näin, koska Evelin sanoi elokuva-alussa, eikä Joy, että, että näitä Putin läskiltä. Ihan perseestä. Ihan hirveetä. niin ihan tämän takia, että niin ymmärsit Joita tässä, että et sano äidille, että an, vittu anna olla. Pidä sinun on pleksi, jos asut tälle No ei sano noin, mutta vähän silleen tyyppistä. Väli, sanotaan, että rivien välistä pystyt lukemaan ton. Kyllä, kyllä. Niin, tuota, äh, Join haluaa, että Evelin et rauhaan. Evelin sitten sanoo tässä, että, että vaikka hän voisi olla missä tahansa muualla, ja vaikka missään ei olisi mitään järkeä, hän haluaisi aina olla Join kanssa. Hmm. Ja Evelin ja muut pelastavat tämän uh, Joe Joe lopulta sitä rinkelistä, sitä mustasta rinkelistä, mustasta aukosta. Ja Evelin ja Joy halavat toisiaan, että universumin palautuessa. Eli sitten päästään takaisin tähän normitilanteeseen. Eli lopulta tämä äidin rakkaus onkin voimakkainta maailmassa ja se mm. selvittää tämän tilanteen periaatteessa. Joo, eli nämä asiat tapahtuu just samaan aikaan, Nämä tapahtuu, ei tapahdu sille, että tämä tapahtuu eka tämä rinki ja sitten tämä, missä se, niin kuin, vaan nämä tapahtuu samaan aikaan, se nimenomaan on se vittu rinnakkaisuniversumi homma siinä. No niin, ja sitten jonkin aikaa myöhemmin, kun tämä on niin jollain tavalla niin normalisoitunut tämä tilanne, ja multiversumi ei enää räjähtämässä, niin äh, nämä perheen suhteet on niin kuin, parantunut, ja öö, mm. ei, avioeroa ei sitten niin kuin, tullutkaan, koska siinäkin sitten öö, Evelyn on huomannut ne omat niin kuin, virheensä <coughs> ja tämmöiset, ja hän on niin kuin, osannut muuttaa sitä suhtautumistaan siihen omaan elämäänsä, ja myös parantaa, koska me ollaan nähty aiemmin elokuvassa että Waymond ei ollut niin kuin, tyytyväinen, niin sitten on, hän on osannut huomioida Waymondinkin enemmän, ja sitten tämä avioero ei sitten ilmeisesti toteutunutkaan, ja he palaavat sitten verovirastoon, kun tosissaan he on saanut aikaisemmin sitten sinne yhdessä vaiheessa uuden mahdollisuuden vielä selvittää nämä veroasiat, Kyllä. ja he palaa tänne nyt maksamaan näitä veroja. <coughs> ja tämä Deidre on taas täällä, ja Deidre on siellä niin puhunut puunesta mm. veroitusta, ja tämä Evelynin huomio kiinnittyy hetkeksi niin kuin johonkin. Se siinä tapahtuu samanlainen, mikä on tapahtunut aikaisemmin tässä elokuvassa ensimmäisiä kertoja, kun Evelin niin kuin, ö, vaihto tätä tietoisuuttaan, niin se vähän niin kuin silleen zonaa tilanteessa, mm. että se vaan niin kuin alkaa vaan no. tuijottaa jonnekin ja kahtoa jonnekin tyhjyyteen. Ja siinä just on lennettu, ihan niin kuin katsoa jotain vaihtoehtoista itseään jossain toisessa universumissa. Ja sitten tota, tässä taas tulee vähän niin kuin silleen, että haloo, että kuuletko? että missä, missä olet, Evelyn, niin sitten se niin mahdottaa itse siihen omaan universumissa jotenkin tosi varmasti, jämtisti, ja sitten tyyliin sanoo, että anteeksi, en kuulu tai kuulen tai jotain tällaista, ja elokuva päättyy siihen. Ja haluan tähän vielä ottaa toisen paskafaktan, joka minulle löytyi. Okay, äh, siis no tämäkin niin. perkele luki tälleen siellä, mikä on minusta no. taas tämmöinen ihan samaan kategoriaan se ekan kanssa, että... Että tämä nyt vaan on fakta, koska vittu näin tapahtui. The tässä on silleen, Michelin jo sulkee silmät, räpsähtää silmiä vaan kerran tässä viimeisessä kohtauksessa. Siis tohon, siis. Oliko tuo tyyppistä? No, tällainen, ei, ei ole tuommoinen, no. mutta siis mielestä no, taas on no, vi että, että jos jo ikinä on kuullut elokuvan tekemistä tai yhtä missä se, että älä pidä katsoja tyhmänä, niin tämä niinku, mm. niinku kääntää sen sanona sille vattalle ja vääntää paskat sen päälle. No niin se meni näin. Huh. The film Hei. is separated into three parts with the names matching the title of the film. Siis mitä helvettiä. Siis me nähdään tämä elokuva. Niin, me, niin kun, tää elokuva on jaettu osiin. Eka tulee Everything, sitten Everywhere ja viimeinen on All joo. at Once. Eli niin kolme osaa tässä elokuvassa. Niin sitten tuo on ollut tuommoinen fakta, mikä on päätetty sinne kirjoittaa, että jos et muuten huomannut, vittu se on elokuvan nimi. <hää> Niin, ja sitten ne tulee sille suhteellisen isolla fontilla, valkoisella fontilla tulee keskelle ruutua. Niin. Part one, everything, part two, everywhere, part three, all at mm. once, niin silleen. Ja... Pellet. IMDP on täynnä pellejä. Nyt mennään arvostelun osioon. Sieltä IMDPstä kohta sieltä. Katkaan. Ai niin, yeah, IMDP on tosi iso. Ai niin, totta, joo, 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 joo,

154 uh. arviota on tälle tullut, teille tullut kritikkoja arvioita. Ja tässä vaiheessa voi sanoa, että tosiaan Meikäläinen kertoo, Saku tässä kertoo mm. IMDBstä ja sitten Juuso kertoo Rotten Tomatoesista. Kerropa tässä nämä IMDB nyt että loppuun. IndieWirein David Slash-filmin Jacob Hall ja IGN, Rafael Motamajor on antanut sata pinnaa muun muassa täydet, täydet Everything Ever All At Once, 92. Past, Past Magazine, Aurora Emidon ja 91. The Playlistin Robert Daniels. Eli 8.0 ja 81 metaskori, tosi tasasta, tosi tasasta on IMDb-arvosanoissa. Rotten Tomatoesissa kauden ensimmäinen Fresh Certified-merkkinen kriitikot antanut 95 sadasta. Se oli noin, tai ei noin, vaan tasan 368 kriitikkoa arvioinut siinä vaiheessa, kun minä kävin katsoa. Eli kriitikot on rakastanut tätä leffaa. Katsojat 88 prosenttia sadasta, eli hieman alaspäin. Siellä oli 2,5 tuhatta ihmistä arvioinut. Ja kriitikoiden sekä katsojien niputukset elokuvasta löytyi. <coughs> Kriitikot on niputtunut elokuvan sanoilla. Öö, erinomaisen Michelle Yeohin liidaama Everything Everywhere All At Once täyttää tittelinsä asiantuntevasti kalibroidulla hyökkäyksellä aistejamme kohtaan. Erittäin hienosti sanottu. Ja katsojat on sanonut, että Sano, öö, uskomaton näyttelijäsuoritus, upeat visuaalit ja todella syvä, voimakas tarina. Everything Everywhere All At Once pitää sisällään kaiken. Näin. Mitäs pitää sisällään elokuvan suosittelija Strösselik? Strösselsönin äh, teksti. Kerro sitten ihan kohta. Aha. Nostan tästä nopeasti kolme suomalaista, suomalaista tota, arvostelua, tästä löytyy tosi paljon arvosteluja. tarjoa mm. HS Juho Typpö tuoreeltaan huhtikuussa 22. Viisi tähteä. Murropaketin Akilehti Aki myös äh, ilmeisen, ilmeisen tuoreeltaan tätä. Viisi viisi tämmöistä filmi Kela, leffa, kelaa, mikä homma, mikä kela on, eli täydet pisteet. Everything everywhere all at once kohdalla ylisanot tahtovat loppua kesken. Äärimmäisen ja upean syvällinen spektakli muistaa, miksi aikoinaan rakastui, tulee palavasti elokuvan taiden muotona. Ja episodin mm. Niko Ikonen viimeisenä vähän vähäisempänä antanut neljä pinnaa. Eli täällä nyt oli kolme arvostelua, niin 554. Mutta Strösseri on sanonut tästä elokuvasta meille näin e e o, e -e -a -a -o. Tämä on mulle tosi ihan... Mä oon pahoillani. Miksi sä lausut vaan? Yhdistelee eri genrejä hyppiä muun muassa Skifi-seikkailusta, romantiikkaan ja toiminnasta perhedraamaan. Elokuva oli musta visuaalisesti upea ja sen tapaa käsitellä multiversumia tuntui tuoreelta. e Täydellinen tapa paita arkea reiluksi kahdeksi tunneksi. Enillä mainittujen asioiden lisäksi elokuva puhutteli minulta voimakkaasti myös henkilökohtaisella tasolla. Elokuvan lakkaamaton kaoottisuus ja hälinä tuntui heti tosi tutulta, vähän kuin olisi katsonut oman ADHD-pään sisältöä visualisoituna valkokankaalla. Jälkikäteen luin, että kirjoittaessa päähenkilöä, jolla on diagnosoimaton ADHD, Daniel Kwan oli tajunnut, että myös hänellä itsellään on se ja hakeutui tutkimuksiin. Se on musta tosi liikuttavaa, eli näin oli käynyt tämän elokuvan ohjaajakäsikirjoittaja Daniel Kwan Well, oli, hän Dani, Dan, Dan, Kwan, Daniel Kwan, Daniel millä nimellä hän haluaa itseään kutsuttua, niin oli tosiaan ruvennut itse funtsailemaan näitä omia, omia oireita, ja oli sitten käynyt tutkimuksessa, Hänellä oli selvinnyt, että hänellä on ADHD. Aika, <köhön> aika <köhön> hieno story. Kyllä, siis tämä oli, tämä oli tosi, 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 tosi me en muista, että wow. Tämän oli itsekin lukenut, että silloin kun kävin katsomassa leffan triviassa, nyt tämä muistui mieleen, kun tässä tätä tekstiä luin. Uh, tämä jatkuu vielä. Noni. Jos yrittäisin, niin varmasti keksin elokuvasta jotain negatiivistakin sanottavaa, mutta koska rakastin sitä täydestä sydämestä, sydämestäni, niin en aio edes yrittää. Oma, oma arvioni olkoon siis 5-5 ja 10-10, suurempi kuin kolme emoji. PS Kiva-Podi, suurempi kuin kolme emoji. Oi, suurempi kuin kolme, ei muuta kuin bumerangina takaisin. Kyllä, semmoinen stresseri on nostanut nyt rimaa aika korjata. on tullut viittä tähteä ja neljä tähteä nyt tullut viisi kautta 10 kymmenen kautta Mut mitä antaa Juuso Buikku arvostaksi tällä elokuvaa? Minusta on aina hienoa, että jos niin kuin mielestäni hänen niin kuin stressilinkin kohdalla, niin tuosta tekstistä huokuu se, että tämä elokuva on iskenyt ihan helvetisti. Joo. Se on minusta Kyllä. jotenkin siistiä, että se huokuu tolleen läpi, että on niin kuin oikeasti niin kuin toiminut todella hyvin. <coughs> Me on iloinen siitä. Me on iloinen, elikkä. Tuo, tuo, on tärkeää. Näillä meidän arvioilla ei enää mitään merkistä. Tuo, tuossa on tämä niinku kaiken juju. e, et, et, e joo, niistä kun ei, osaa, niinku, ei, o, ei osaa niitä ajatuksia laittaa niin hienoa semmoisen Ei. Ei, ei osaa, eikä käy edes ikinä. <laughs> <laughs> niin hankala osa, kun ei ikinä ole siihen No niin, otetaan nyt, meillä on vielä eläminen elokuvina kaikki tulossa. No niin, minä ah. uh, Hyvä Hyvät multiversumisekoilut toimii itselle aina, semmoinen pieni aivojumpaa aina tosi jees ja tämä ei kyllä tarjoa sitä. Tässä on uskallettu ylittää raja näin lainausmerkeissä ja sekoilla. Tässä siis tapahtuu todella paljon todella outoja asioita ja siihen on nojattu niin kuin todella vahvasti, että tämä juonen mukaan tässä voi tapahtua mitä vaan. Niin Sitten se on niin kuin, annettu näkyä myös, että, että annetaan mennä vaan ja siitä, siitä pitää niin kuin, arvostaa nykymaailma elokuvatuotannossa ja että uskalletaan niin kuin, vaan antaa mennä. Ja se on, se on tosi niin kuin hieno, hieno osa tätäkin elokuvaa. Tykkäsin näyttelijöistä, varsinkin Stephanie Shu. Ihan siis minun mielestä, no. just, tämä on toinen kerta, kun me katsoin tämän elokuvan, <coughs> ja minäkin kiinnitin nyt huomiota, että hän, no, me tykkää hänen roolisuorituksestaan todella paljon, kun hän vetää vähän niin kuin, no, totta kai niin kuin useampia rooleja, mutta sanotaan kaksi pääroolia, se universum, no. mitä me seerotaan, Joy, ja sitten tämä Jobu Tupaki, niin mm. Mielestäni hän toimii molemmissa niin kuin ihan loistavasti. Mä oon täysin, täysin samaa mieltä, niin kuin tuossa sanoinkin, että nyt jotenkin, jotenkin nyt toisella katselukerralla se mm. tajus, että, että miten helvetin vähän hän oli. Kyllä. Öö, hyvin tehty, erikoistehosteet, leikkaus, kaikki toimii. Ja sitten hyvä opetus. Tämä elokuva, niin kuin me tykkään siitä tosi paljon, että kun me katsoin ekaan kerran, niin miie. Niin kuin piti hirveästi googletella vähän, että okei, okay, mitä tässä nyt tarkoitettiin ja diipa, diipa, Ja tässä meillä, meillä on no. tämä paakeli, musta paakeli, millä on valkoinen rinkulla keskellä. Ja sitten me ollaan nähty pitkin mm. elokuvaa näitä googliaita, mitkä on valkoisia ympäröitä, missä on musta keskus. Ja tässä on just viitattu tähän jing niin yang tyyppiseen hommaan, ja mm. sitten mitä tässä just nostetaan tätä niin kuin nihilismiä ja sitä ajattelutapaa, mutta että se kaiken niin kuin pohjalla on ajatus siitä, että pitää olla tyytyväinen siihen, mitä on, ja löytää niitä hyviä puolia, niin kuin sitä omasta elämästä, koska asiat voisi aina olla huonommin, ja jos joku asia sulla olisi paremmin, niin sitten se voisi olla, että toinen asia olisi taas huonommin. Niin pitää mm. osata nauttia siitä, mitä on, ja olla kiitollinen siitä, ja se on minun ihan helvetin hyvä niin kuin pohja elokuvalle, ja hienoa, että sitä on rakennettu niin kuin tolta ajatukselta. Sitten nopeat miinukset vielä. Absurdius pilaa välillä minun mielestä niin kuin sen elokuvan muudin, minkä se välillä asettaa taas, kun se siinä on niitä syvällisiä teemoja, <coughs> mutta sitten just, kun Joo. tässä voi tapahtua mitä vaan, niin tässä tulee välillä nakkikäsiä ja sitten on äh, öö, ratatouille että siinä onkin pesukarhu siellä päässä ja sitten tulee hypitään perseellä analitappi patsaisia ja kaikki. kun me näitä, kä näitä käsitellä? No, näitä, mutta tätä... tämä, on, tämä on se lahja, mikä ihmi mm. jos ihminen katsoo niin kuin meidän innoittamaan tätä elokuvaa, niin sitten se näkee nämä kaikki omilla silmillä. Mutta että siinä Joo, tapahtuu, tietysti, niin kuin sitten koiralla ihmistä ja vittu ja tällaista. Niin se ei mulle aina välillä silleen, me niin vähän turhaudu siihen, että mä silleen, että, et, tämä on minulle liikaa nyt. Että me ehkä itse vähän niin kuin tykkäsi, jos taas vähän semmoisella vakavemmalla astella, tietkö, rakennettu tämä homma. Jotain tuommoista, no. joo, mutta tässä se, se, on yksi tosi iso kulma kivi elokuvalle. Me ei miksi ihmiset tykkää siitä, mutta sitten itse me huomasin, että me vähän turhauduinkin siihen jopa aika ajoin. Ja sitten tämä on yhden kerran elokuvaksi minun mielestä liian sekaava. Tämä me jotenkin keskittyin ekalla kerralla muistan väärin asioihin. Sitten me jotenkin just mm -hmm. jäi että mä on pakko vaan lukea nyt vähän tästä elokuvasta niin kuin lisää ja da Mutta -da -da. nyt kun katsoin toisen mm -hmm. kerran, niin me tiesin, että okei, mikä tässä on se, mihin me haluun keskittyä, Mikä on se juttu, niin me tykkäsin mm -hmm. enemmän siitä nyt, koska meidän niin kuluttanut mun energiaa kaikkiin nakkisormiin, joita tässä elokuvassa Joo. oli. Annan leffalle 7.6 kautta 10. Tämä oli hyvä elokuva. Niin kuin me tällä on uudelleen katsota arvoa, niin kuin tuossa sanoin, tämä toimii. Mm. Ehkä ei vaan, niin kuin, tämä ei ole sellainen elokuva, mikä sille iskisi samalla tavalla myös sydämeen kuin Strösselillä. Mutta kaikesta huolimatta tämä on hieno elokuva. Ja jos tykkää tämmöisestä aivojumpasta multiversumihommista, niin tämä kannattaa katsoa. Vähemmän yllättäen, me on tosi, tosi, monesta asiasta Juusin kanssa, Juuson kanssa samaa mieltä. Itse olisin tykännyt tästä elokuvasta varmaan vielä enemmän, ja mä oon tuonut aika monesti esille, että, että mulla ei semmoinen ihan semmoinen öyskytys lähde ihan silleen älyttömän hyvin. Ja tässä ne, on, niin kuin, ne öyskytykset, tos, tämä, tämä saa paljon anteeksi, koska tässä ne on tehty todella taidokkaasti no. niin koreografioista ja erikoisteosta lähtien. Mutta sitten me nautin tässä loukassa niin niistä hetkistä, kun ne mennään, väännetään vähän sitä, sitä tunteellisuusnappia tietenkin vähän kovalle. Just silleen, vaikka Evelinin ja tämän Join välillä. Tai sitten, minkä haluaisin nostaa ehdottomasti, kun ollaan täällä elokuva-tähti-universumissa. Tähti Siinä ollaan siis jossain Hongkongissa tai Kiinassa tai mm. missä ei missä ollaankaan. Ja me en ollut sitä silloin niin tajunut, mitä ekan kerran katsoin. Nyt kun luki triviaa, ennen niin kuin rupesin katsoa toista kertaa, niin siellä oli, että, että nämä, just nämä kohtaukset, missä niin Kei hui, hui Kuan ja Michelle Yeoh on, niin näillä ehkä Hmm. On Varmaan onko tämä ihan verified fakta, mutta, mutta voisi olla ainakin, ja hyvin nekin sitten on, niin niillä yritetään viitata tämmöisen Wong Kar-Wain uh, In the Mood for Love-elokuvaan siihen tunnelmaan. Ne, on, ne kuvat on vähän samankaltaisia, ja tässä oli vielä tämäkin yhteys, että Kei Hui Kuan, joka esittää tässä Waymondia, on toiminut tämän In the Mood for Lovein jatko-osaan 2046 elokuvan uh, apulaisohjaajana, Wong Kar Wonka vai apulaisohjaajana tässä jatko-osassa. Hän, hän Kei ei siis näytellyt, mitä hän näytellyt, 30 vuoteen. Hänen tunnetun roolinsa on siis Indiana Jonesista uh, Short Round ennen tätä. Siellä näytteli Harrison Fordin kanssa, ja nythän on tosiaan tässä teki tämmöisen ison paluun. Hän toimii sitten muun muassa apulaisohjaajana ja oli paljon toiminut erilaisissa rooleissa elokuva-alalla. Mutta joo, vähän nyt karkas käsistetään, mutta niissä on semmoista jotenkin semmoista tunnelmaa. Ja sitten kun niitä oli ei kovin monessa kohtauksessa, muutamassa, niin me jotenkin toivon, että, että, mennään syvemmälle tähän, että pääsemme vielä tonne maailmaan. Ja sitten tavallaan, että se on kiva, että niitä kohtauksia on, mutta sitten jotenkin toivon, että niitä olisi niinku ollut, ollut vielä enemmän, yeah. enemmänkin. No siis totta kai, niin kuin sanottiin, tässä on tosi hienot, tosi hienot erikoistehoste. Tässä on hyvät musiikit myös tässä elokuvassa. Ei ole en ihmettä, että on saanut sitäkin Oscar-ehdokkuuksia. Pääosat kaikki, kaikki omasta mielestä erittäin hyviä. Äh, tässä oli mielenkiintoinen tämä teema. Vähän mainitsikin näistä kielistä silloin aiemmin. Tässä puhutaan tosiaan, äh, en nyt muista Menikö se niin päin, että Evelin puhuu mandarini Kiinaa ja tämä hänen isänsä puhuu kantoni Kiinaa vai toisinpäin? Ja sitten, sitten Joy puhuu huonoa Kiinaa ja sitten puhutaan englantia. Että se tavallaan on myös semmoinen vertauskuva niin näiden hahmojen niin suhteista. Tiedätkö, kun he ei, he ei puhu tai he puhuu, mutta se on semmoista katkonaista ja siinä jää, niin mm -hmm. jää tiettyjä juttuja niinku tai huomaamatta. se oli minusta tosi mielenkiintoinen, kun sä rupesi nyt toisella, toisella, kerralla funtsimaan. Toisella kerralla mietti näitä asioita enemmän, mutta sitten tällä jälkimmäisellä katselukerralla, niin nämä visuaalit ei taas, ei taas niin hyvin, koska ne oli nähnyt sillä, sillä ekalla kerralla. Ekalla kerralla niin. puolustuksessa niin kävin katsoa Elfateatterissa silloin viime kevään alkukesästä, niin nyt kun tämä katsotaan taas kotona TV-ruudulta, niin, niin se ne ei ihan samalla tavalla peräyttynyt, ja sitten tietenkään nämä juonenkäänteet, joita tässäkin aika paljon tulee, niin ne ei tietenkään tule niin sanotaan yllätyksenä. On siinä, siinä mielessä se Juuson kanssa täysin samalla liian, että arvoa on, mutta itelle taas ehkä niin tällä toisella katselukerralla se ei taas niin niin, kuin niin, paljon mm. aset kuitenkaan kuin sillä ekalla. Ja tähän haluaisin vielä nostaa, että et huomasitko siinä, kun tänä Joy ja Evelin taistelee, että muistat tuliko se Joylle kenties näitä erilaisia aseita käteen, mm. se, kun se ne vaihtuu, se missä Siinä hetken aikaa näkyy Oscar Patsas. Kyllä. Mun mielestä se oli Stefani Shun kädessä, saattoi olla myös Michelle Yeohen, en muista kumman kädessä se oli, mutta Katsotaan enteileekö tämä maaliskuulle jotakin, koska olisiko ne kenties tällekin elokuvalle. Kyllä. Ja tämä kyllä varmastikin tulee voittamaan. Minun on lähellä Juusoa, annan tälle 7,9 10. Hyvä, hyvä elokuva, jos on Elisa Viiden Viaplayhin tunnukset, niin kannattaa tätä sieltä katsoa. Kyllä, tai vuokrata vaikka sieltä blockbusterista. Mutta täytyy oli mm -hmm. hauska easter tuommoisia. Tässä on tosi paljon, ja tässä on niin paljon semmoista, kyllä. mitä voi... Niin kuin viittauksia tulevaan ja menneeseen ja tämän elokuvan siihen syvä, syvällisempään tarkoitukseen näin pitkin tätä elokuvaa, mistä minä tykkään tosi paljon se vielä yhtenä plussana tästä vaan tuli mieleen, mutta <joos> yksi semmoinen easter egg oli, kun tässä mennään näitä niin euh, universumeita sille läpi ja, ja yhdessä nähdään hetkellinen kuva ee, tämän tuotantotiimin Discord-puhelusta missä on puimassa tätä elokuvaa <Nee, thomething> <tsihu> <tsuh> ja näkyy, kunhan hän niin kuin me tässä näin, Discordissa. Ja se näkyy siellä myös, Joo. voitte spottailla sitä, jos ette vielä niin ole tehneet. Kyllä. Tässä vaiheessa erittäin iso kiitos Strösselille tästä elokuvaa kiitos. suosituksesta, kiitos. ja että kerroit, mitä mieltä olet tästä. Ja Nyt mennään sitten Leffatutkan eittämättä suosituimpaan ohjelmaosuuteen, eli elämäni elokuvina, jossa sitten no, aina elokuvan suosittelija saa sitten vastata viiteen kovaan leffaiseen kysymykseen, jotka kuvittaa hänen elämänsä elokuvina. Me sanoo vielä nopeasti, meillä ei lähdin jo lataamaan elämäni elokuvaa. Nyt ei ladata kunks, sitä, kunks, vaan nyt se vaan tulee. Se, pyörii se tunnari täällä. Elämäni elokuvi, elokuvina elämä, elämäni elokuvina no. Kyllä pyörii muuten komiasti. Ja me voin tältä vaikka aloittaa. Ensimmäinen kysymys Strösselille, joka esitettiin, oli. Mikä on elokuva, jonka haluaisit nähdä uudelleen ensimmäistä kertaa ja stressili on vastannut tähän näin. Ja nämä muuten me ei olla nähty näitä vastauksia. Me aina yritetään pitää sille, että me ei katsota näitä Kyllä. ennen tätä äänitystä. Nämä tulee meillekin sitten niin kuin yllätyksenä. Kyllä. Ö, stressili on vastannut näin. Arrival. Se oli, uh, se oli upea kokemus ja kokisin sen tosi mielelläni uudestaan ensimmäistä kertaa. Leffa on mainio yhdistelmä hyvää skifiä ja kielinörtteilyä. Elokuvassa myös soi maailman surullisin ja samalla yksi maailman kauneimmista kappaleista On the Nature of Daylight, mikä saa aina karvat pystyyn ja kyynelet silmiin silleen hyvällä tavalla. On helvetin hieno elokuva. Huh. Kerran nähdään, pitäisi nähdä kyllä uudelleen. On hyvä aloita sitä lingvistiikkaa on siinä isossa roolissa. Mikä tämä biisi on? Me ei minkä saa päädä. Ei, minkälaista kerron. Varmasti tämän äänen so, jälkeen käyn sen. Mä en ota sitä, se. sitä riskiä, että laitetaan sitä sekuntiikkaa. Kaksi sekuntia. kaksi sekuntia. Ei joostu siitä etulinjalle. Tule okay, okay. <laughs> no, jos tulee, niin ohjaan siunlua sitten. Me on. No niin, 3, 2, 1. No niin, nyt siinä tuli varmaan ihan tarpeeksi, mutta pitää käydä kuuntelemassa. Kyllä, Arrival, hyvä elokuva. Ja sanotaan vielä tähän väliin, että, me, meidän kysymykset ei ole nyt muuttunut. Me mennään näillä viidellä perinteisellä. Me viime kaudella vaihdettiin tosiaan, eikö ollut viime kaudella, vaihdettiin mm. tämä viimeinen, tai viides kysymys. Niin nämä on nyt ne samat, me tyydytään nyt Jusun kanssa näihin. Niin saadaan vähän tämmöistä jatkumaa tälle hommalle. Toinen kysymys, elokuva, jonka katsoisit ensi treffeille. Vähän tylsä vastaus, mutta varmaan niin kepeä ja iloinen. Vaikkapa Lala -La Land tai 500 Days of Summer. Tämä oli vaikea kysymys. Hyvä, hyvä me. Me Hyvä, vähän me, kaivella, me. kaivella, teidän aivoja näin. Ihan kun näistä olisi tullut, Kaksi. Näistä olisi tullut jompikumpi aikaisemminkin. La La Land on varmasti vastattu joskus. Ai jaa, minun takia pitäisi sanoa, että 500 Days of Summer on tullut. No voi joo tapella. Mutta... Tällaisia viestejä Juuse lähettelee mulle vaan silleen ihan randomisti vaan. <laughs> <laughs> niin. <laughs> No se näet, että sulla on tullut Laua, joskus 0253, minulla tullu vaan viesti, että no. vittu, haluatko tapella? Sitten näet sen Laua, aamulla. Lauantai sun on tämän välin sinä yönä vaan silleen, että vittu, haluatko kuolla? Ja tämä on nyt, nyt tähän se vitsi, Korkki on väännetty auki. <lain> Tämmöistä ei ole tapahtunut. Mutta joo, hyvät vastaukset tulee Kaksi, kaksi hyvää elokuvaa, siellä Ryan Gosling ja Emma Stone sekä, sekä Joseph Gordon-Levittin ja Joey Deschanelin. Tässäpä sinulle <coughs> fakta, en ole Tänään nähnyt kumpaakaan. Tässä fakta, en ole yllättynyt yhtään. otetaan seuraava. <tos> <tos> on se ilkeä. No niin, kolmas kysymys. Elokuva, joka saa sinut itkemään tai herkistymään. Strösseli on vastannut. Lala -la Land. Vittu, älä puhu päälle. Täällä on vastaus. Herkistyin tosi helposti ja usein, mutta sanotaan Toistori 3. Mm. Erittäin mielenkiintoinen valinta, mutta täysin ymmärrettävä. Toistorit oli lapsuuden lempileffoja, ja kun näin kolmannen osan joskus aikuisuuden kynnykselle, niin kyynel hanat aukesi täysin. Toistori 3 on erinomainen jatkoosa, ja se olisi ollut täydellinen päätös koko leffasarjalle, ja on aivan täysin samaa mieltä. <tuh> tismalleen no, samaa niin kuin ei mieltä. helvetti, niin olisi enempää olla samaa mieltä kyllä. Mutta jos jos vastaus. et ole katsonut Toy Story 4 tässä nyt hyvä kuuntelija, niin ei, ei kannata ehkä edes vaivautua. Kato ne kolme mm. ensimmäistä ja, ja sitten usko vaan siihen, että se päättyy siihen. Niin sanon se myös, että tämä Buzz Lightyear elokuva, niin sen voit niin kuin <laughs> katsoa, mutta kyllä. <laughs> Joo, tämä on mieltä. Joo, Toy Story 3. Koskettava leffa. Ja olisi pitänyt tosiaan päättyä you siihen. You You got a friend oh, in randy, me. Saku, randy saku you got a Musta Saku että se on aina ystävä. Niin, vaikka lähettilätkin outoja viestejä. Niin <laughs> niin. Neljäs kysymys. Neljäs kysymys. Elokuva, jonka katsoit viimeksi. Knock at the Cabin. Elokuviin toivoisi onnistuvan, koska aiheet on usein mielenkiintoisia, mutta eihän ne ikinä kuitenkaan onnistu. <laughs> <laughs> elokuva oli ihan viihdyttävää, mutta en katsoisi uudestaan. No, perhana. Siis tämä, missä, on, on, missä on tämä... Ja uusi. Niin, missä on tämä fucking... Hey the Rock, vaan Dave Bautista. Kyllä, kyllä me luin vähän surullisen jonkun Dave Bautistan kommentin josta, että hän haluaisi niinku näytellä pääosaa jossain Joo. romanttisessa tai vakavasti otetussa elokuvassa, mutta onko hän oikeasti, vai oliko hänelle sanottu jonkun toimesta vai miten, mutta et, vai kyseenalaistiko hän itse, että onko hän niin ruma, että hän ei sovi semmoiseen ns niinku, mikä on vaan joku draama-elokuva, että aina johonkin saatanan toimintasekoiluun sotkettaan, mutta vähän tuli pahaa paha mieli siitä semmonen. Dave Bautistan puolesta. Joo, meillä oli sama, että tuli vähän silleen hassu olo, kun hän itse sanoi, että vaikka hän on vähän tällainen kirvelä veistetty, niin eikö hän sentään niin persestä ole. Ja et ole niin persestä, älä, huoli. Meidän vieraaksi pääset aina. Niin pääst, aina vaan. Hello, Welcome, to welcome Dave Bautista. Dave. Welcome, on, board. Welcome on board. Mutta <laughs> <laughs> joo, M. Night Shyamalan uusin elokuva. Ja ei ole kovin hyviä arvosanoja, vaikka pitää olla internetissä nähnyt. ei ole kovin kummoisia arvosanoja sanoa. Eli stressini on ihan arvostelijoiden kanssa samalla linjalla. Niin sitten viimeinen kysymys, eli viides. Elokuva, jota et voi suositella katsottavaksi kenellekään. Ja, <laughs> ja tämä on itse asiassa. Tämäkin on. mä en tiedä oliko Lalaledi La ja Five Day. Five, elokuva sitten on tullut aikaisemmin, mutta tämän mietin, ja tämä on tullut nimenomaan aikaisemminkin. Samassa helvetin kysymyksessä kaksi vai kolme kertaa aikaisemmin tullut. Marttyyrit. Tulee pahaa oloa sekä fyysisesti että henkisesti. Ei helvetti. Tämä on, siis, tää on nyt, tää on, kolmas, tää on kolmas kerta. Tää on kolmas kerta, kun tämä tuli tämä marttyyri nyt. Siis tämä on oikeasti, niin kun, tiedätkö, kun asioita kielletään, niin se kiinnostus vaan niin Juu, kasvaa. Siis, Vittu, tämän kanssa on tapahtunut siis, niin. Tämä on siis kolmas kerta, kun meidän kuulijat elämäni elokuvan osiossa samassa kysymyksessä sanoo tämän elokuvan. Mm. Niin tämä oikeasti alkaa sa tulla, niin kun, että meidän pitää jopa ehkä kohta katsoa tämä sanotaanko näin Juusa, tää on, että on nyt kuunnellut kuuntelut vinkki vitoon, että jos tää tulee neljännen kerran tässä, <laughs> vaikka se tuleekin tässä kohdassa, mitä ei voi suositella kenellekään, sitten me jakso, sitten me katsotaan tämä leffa, me tehdään jakso tästä Helvetin Marttilasta, tämä on nyt kolme kertaa nostaa tässä samassa, samassa eri ihmisillä kolme kertaa <laughs> <nostaa tässä laughs> samassa kysymyksessä, niin tässä on nyt pakko olla jotain mätä, me ei ole siis kumpikin nähty, eikö tämä ollut joku ranskalainen Juu. ahdistava trilleri pökäli? Joo, joku kunnon ranskalainen pökäli. Joo, mutta siis, joo, otetaan no, näin. Jos tämä tulee, kolme. jos Mykään... jumalauta tulee joo. kerran tässä vielä, tässä kysymyksessä, niin äh, sitten me lasketaan se vähän niin kuin antisuositukseksi. Että sitten me katsotaan <laughs> se. joo. <tämän> <tämän> joo, ja siis klassinen neljäs kerta toden sanoo, kun tulee tämä, niin sitten, sitten lävähtää. Joo. Sovi tänne. Mm. Mutta joo, hei, siinä oli Elämäni elokuina ohjelmaosio. Kiitos Strösselille, että osallistuit tähän. Kiitos, sinulla vastaanko? on, äh, sinulla on hyvä elämä elokuvina. Kiitos. Elämäni elokuvina, elokuvina, elämä, elämäni no. no niin, jaksohan on sitten taas venynyt ties minkä mittaiseksi, niin lyödään hän homma sitä myöten sitten pakettiin. Vielä kerran kiitos Strösslille suosituksesta Everything Everywhere All at Once. Everything, everywhere, all at once. Everything, everywhere, all at once. Everything, everywhere, everything, all at once. No niin, kiitos tosi paljon sinulle suosituksesta vielä tosissaan kerran. Kiitos. Mikäli kiitos. sikäli haluat suositella meille elokuvaa niin kuin Strösseli teki, niin voit tehdä niin meidän nettisivujen kautta www.leffatutkalle.fixart.com kautta leffatutka, googlaa leffatutka, se on heti siinä ensimmäisenä. Ja meidän kotisivuilla voit mennä sitten pistä koodia kohtaa ja siellä käydä suosittelemassa meille elokuvaa, niin kuin Strössili oli tehnyt. Ja voit siellä antaa itsellesi vaikka tämmöisen nimimerkin, jos et halua omalla nimelläsi esiintyä. Toki saat, jos niin haluat, mutta äh, siellä on tämmöinen mahdollisuus. Voit lähettää suosituksen myös suoraan meidän sähköpostiin leffatutkalla at ja totta kai, kai ottaa meidän somet haltuun. Leffatutka nimellä niin löytyy Facebookista, IGstä, YouTubesta ja näin. Ja sitä kautta voi myös lähentyä, lähentyä, lähestyä meitä dm ja suositella leffa. Ja sitten kun me tehdään sinun suosituksesta jakso, niin me niin kuin Ströshelin kohdalla otetaan sitten yhteyttä kysytään, haluatko tulla jaksoon mukaan äänimuodossa, tällainen tekstimuodossa vai et ollenkaan. Kaikki käy meille. Kiitos vielä kerran teille ja kaikille ja kaikille kaiken kaikkiaan kaikessa kaiken aikaa. Kiitos, kiitos, kiitos omastakin puolesta. Kaksi juttua tähän loppuun vielä nopeasti. Tämän päivän, tämän jakson jälkeen niin tulee meidän vuoden ensimmäinen TTT, eli meidän instagram joka toinen tiistai ilmestyvä kuusi kysymyksen leffa-aiheinen tietovisa. Niin Huikaita. Sitten tiistaina onko se nyt Sehän on tässä, kun se mielen sopukoita kaivelee, 14. päivä helmikuuta. Ystävänpäivä päivä perkele. Ystävänpäivä. Ystävän Hei, hyvää ystävänpäivää, Saku. Oot rakas ystävä. Hyvää ystävänpäivää, Juusa. Hyvää ystävänpäivää, kuuntelijat. eli on sitten, nyt saatte nyt, jos joku kuuntelija näitä maanantaina, kun tämä on ilmestynyt, niin kaksi kysymystä. You peopleista, kaksi kysymystä. Everything everywhere all at once. Ja kaksi kysymystä ystävänpäivästä sitten. Se on luvattu. TTT tulee tiistaa. Mutta vähän pahalta, että kun me sanoin sulle, että hyvää ystävänpäivää saa, kun oot mulle rakas ystävä. Sitten siellä olet, silleen, joo joo joo. Niin sitten tulee kaksi kysymystä tästä ja kaksi tästä <laughs> vähän tuli silleen outo Anteeksi, en, en, silleen, en tehnyt tätä tarkoituksesta, että mm. sä rakas ystävä Juuso, anteeksi. Mulla oli vaan tää, tää nyt tää niinku momentum tässä, mun pakko saada nyt pökelettyä tää pihalle, niin kun me unohdan. Ja nyt ennen kuin me unohdan, niin me haluaisin... Jos joku menee nyt, kun puhuttiin Doctor Strange the Multiverse of Madness, Madnessista, mikä on meillä on tullut vajaa kaksi vuotta sitten se jakso pihalle. vajaa ja kaksi arvostutti. vuotta, Eivät, sitten kautta... se viime kevään? Ai jaa, no saatana, kaksi kautta <laughs> sitten, ihan kun... Milloin tulikaan? Niin. Tullut, kuulitko mun äänet, jotain, ai jaa, joo. ja jotain. No, outoa. se sitä. Mutta joo, me, me kävin kattomaan se mielenkiintoista meidän arvosanat sille. Okay. Ja pakko sanoa, että ne, ne mairittelee sitä elokuvaa liikaa ja saa nyt ehkä Everything Everywhere All at once näyttämään niinku huonommalta, mitä niinku on. Koska meidän tämän päivän jakso on niinku huomattavasti parempi elokuvaa parempi elokuva ja parempi multiversum seikkailu kuin Doctor Strange 2. Me ollaan annettu sille siis, me ollaan tullut 7.5, kautta 10 okay. ja se on antanut 7.4 kautta kymmenen. Eli se no, me, ollaan vaan pikkusen paremmat arvosanat annettu nyt Everything Everywhere All At Once, sille, kuin sille. Niin, Sanotaan, että siinä nyt on annettu vähän löysää ehkä silloin. jos ei pitää valita multiversum-elokuvaa, niin kattokaa enemmän tämä. Ja, ja me ollaan Sakun kanssa vielä kärsitty semmoista pientä suhdekriisiä Marvelin kanssa tässä niin kuin lähivuosina, että mikä meidän suhtautuminen siihen on. Niin ehkä me ollaan vielä peilattu sitä jotenkin, että no hei, oli tämä ihan hyvä. Mutta ei kyllä, siis, sanotaan, että siis, yhdellä kokonaisella numerolla varmaan heilataan alaspäin, jos tällä hetkellä pitäisi sille arvosana antaa. Kuulostaa surkelta puolustelta, mutta se on kyllä näin. Niin, ollaan niin, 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 niin. kyllä Tässä niin kuin mole ei, mitä? Mä olin ei, me me te, me te, meillä on molemmat. Tuli, oli kuulijoille tuo. Aa, ah, et, me, niin jo, meillä on niin kuin, just vuoden aikana silleen, kyllä, mm. niin, molemmilla oli silleen, kasvettu olla filkis, sille, Kun lehmä, lehmähänt. Jep, ollaan vituu aikuisia. Jep, aikuiset, hyvä yleisari, kannattaa katsoa. Todella hyvä, siellä vaan impuja. Ja mitkä ne, ai, ne on ne päähamat, vai mitkä ne nyt on? En on. muista. No niin, kaikesta huolimatta. Hei, kiitos, että kuuntelit tämän viikon jakson ja katsoit, jos katsoit. Ö, suosituksia tulemaan ensi viikolla, voidaan sanoa jotakuinkin varmuudella, että ei tule suositus, mutta jaksossa, mm. jos kaikki menee luojan lykky hyvin, niin on vieraita, mutta se ja siihen palata. todella uusia elokuvien todella uusien elokuvien parissa. Joten. Kyllä. Hei, kiitoksia paljon. Nähdään ensi viikolla ja kuullaan. Kaikkea hyvää. Ö, arvostakaa omaa elämäänne ja kaikki niitä hyviä asioita, mitä sinun elämässä on. Hyvää ystävänpäivää. Sanokaa jollekin, että oot, oot rakas. Oot ja rakas ja rakastan sinua Ja ystävyys on parasta rakkausvoimaa maailmassa. Rakkaustuveri taistoo! Näin, näin, näin sanokaa kaikille ystävänpäivän kunniaksi. No niin. Heippa! Hei.